Tervehdys arvoisat katsojat ja mukavaa lauantain odottelu liveä tässä pistin päälle, että saadaan tämä aika menemään, kun tässä on itselläkin vähän se, että ei oikein tuossa voi torkkuukaan, että rupeaa nukahtelemaan ennen peliä. Täällä on tekstiä tullut niin helvetisti. Katsotaan nyt, Joo, mä katsoin tuosta Ronaldosta semmoista dokumenttia, niin kesti vähän aikaa tulla. Mutta joo, nyt ollaan tässä. Nyt tässä ollaan. Ja haluatteko tietää todellisen syy, miksi mä oon myöhässä? Mites toi olisi nyt sopivasti tuossa? Olkoon nyt noin. Morjesta vaan, erittäin hyvin sanottu. Olipas hyvin sanottu. Tässä juomana on Sihi Coca-Cola. Joo, kohta käymme keskustelua, miten tulee pelissä käymään. Mä sanon oman mielipiteeni. Arvuttelitte syitä. No, jos sanotaan ihan todellinen syy, niin se johtuu siitä, että mä laitoin mielestäni tämän lähetyksen alkaa 21.30, mutta mä olin laittanut näköjään 21.00. Ja hyvä, että mä sitten huomasin tuossa, että se kelloaika oli muuttunut. Miten tämä on niin huonosti? Onko nyt paremmin? Onko tuossa jotain? Ei mietit, mitä tuolla on. Se olikin pitkät kalsongit. Mä olin tuossa yksi yö piti mitä pitkiä kalsoneja. Joo, eli siinä oli syy, että laitoin väärin ton. Tai mä luulin, että mä laitoin 21.30, niin mä olin ajatellut, mutta 21.00 olin laittanut. Ai kuuko sä oot täällä otat tavaksi? Mä oon kuule kuuko siinä iässä, että kaikki tämmöiset asiat, nehän tulee päivittäiseksi. Että. Joo, iän myötä sattuu vahinkoja unohtaa asioita. Näin se menee, eikä se sen kummasta. Sitä se tekee, ei ole vanhaksi tulemista. Ari-Pekka sanoi, että tämä oli kuin armeijassa aina kiire, mutta silti odotellaan. Niin, se on totta. Mutta kyllä mä nyt aika säännöllisesti on pitänyt nämä lähetykset, kun mä oon ilmoittanut, niin yleensä vähän etuajassa aloittanut, mutta nyt kävi sitten toistepäin. Poikkeushan vahvistaa säännön vai mitä? Mutta hei, mulla on teillä yksi asia tähän heti alkuun, että pidetään teiltä vähän hereillä tässä, niin pieni hetki. Katsotaan, mitä Johanni kirjoittaa. Runnar, miten päättyy Englanti, Norja? Luuletko, että Haaland tekee maaleja? Miten päättyy Argentiinan peli? Uskotko, että Messi? Ei mennä vielä Argentiinan peliin, koska ei lähdetä siihen. Mennään ensin tämä Norjan pelin käsittely, joo. Niin kohta mä kerron teille, mutta mä kerron teille ensin, kun nyt on tämä laulaja, tämä Bonnie Tyler kuollut, eli tuossahan oli sitä kuolin syytä fundeerattu ja sitten oli tuonne merkitty, että sydänkohtaus, mutta sehän ei ollut se totuus, se sydänkohtaus, niin kuin alkuperäinen totuus, se oli vain seuraus, se ei ollut syy. Eli Bonnie Tylerilla oli sama juttu kuin mulla, sillä poksahti umpisuoli. Muistatteni vuosi sitten, mä olin tuolla teholla hoidossa, kun mulla pamahti se umpisuoli. Ja noutaja meinasi silloin tulla, oli lähellä, ettei tullut mullekin silloin noutaja. Ja nyt kun mä katselin ihan vähän tietoa, niin Bonnie Tylerilla oli sama juttu, että silloin oli umpisuoli poksahtanut ja leikkaukseen lähtenyt, ja sitten se oli ilmeisesti päässyt se tulehdus tulemaan, ja sitten se ei vaan kestänyt se sydän sitä hommaa. Eli se oli niinku seurausta se sydänjuttu, ei sen itse juttu ollut syy sitten. Näinhän siinä monesti tulee. Ja toi sanoi mulle toi lääkäri tuolla, että mä tulin viime hetkellä hoitoon, että jos olisi vielä pitkittänyt sitä asiaa, niin noi bakteerit olisi tehnyt semmoista jälkeä, että sisäelimet olisi tuhoutunut. Eli ei olisi pystynyt sitten tekemään mitään. Ei se ole pikkujuttu tämä umpisuolen leikkauskaan.
Katso Johannes sun vaimo pakotti sut hoitoon, muuten ei olisi enää live. No ei olisi. Jumalauta, kenenkään kanssa erittäin hyvin sanottu ja Minttu hauska kinais täällä sitten. Jumalauta, paha tilanne. Mutta tämmöistä se on, että vaikka se periaatteessa on rutiini juttu, mutta sitten kun se pääsee pamahtaan se umpisuoli, niin sitten se ei olekaan enää rutiinileikkaus. Olihan se mullakin aika hankala, kun yleensä tehdään kolme reikää, niin mulle tehtiin 4 reikää, että se saatiin hoidettua. Sulla oli hurjat arvot, juu niin oli kyllä. Jotain positiivista ollut tässäkin, tulehdusarvoit on ollut kaakossa. Mutta nämä on tämmöisiä elämän hetkiä, mitä meille kaikille tulee. Ja. Kyllä mä itsekin pidin sitä aika vähäpätöisenä umpisuolijuttua, mutta en mä nyt enää sitten katsoa, kuuli mitä siinä oli ja sitten tämä mitä tapahtui tälle laulajallekin. Niin. Reetu sanoi, että toinen on lähdössä salille ja onneksi viisain puolesta päivystys, niin on se näin kiehtovät kyllä. Mä olin lähdössä reenaamaan, mutta reenit olikin tuolla Taussin päivystyksessä. Ja siellä oltiin sitten, mitenhän se oli, mä torstaina pääsis mä tiistaina pois, että kyllä mä aika kauan olin siellä. Torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai, maanantai, tiistai, eli torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai, maanantai, tiistai, 6 päivää, 5 tai 6 päivää. Että ei ollut ihan saunareissu sitten pelkästään. Pekka sanoo, että Ponni ja Tyler on ihan hyviä biisiä. Erittäin hyvin sanoi, että olisi kannattanut minuakin kuunnella, kun kannustin menemään lekuriin. Ei, sähän kannustit mua menemään tuohon eturauhastutkimukseen. Muistetaanpa nyt erittäin hyvin sanottu oikein. Sä kyllä keksit aina valheita valheiden perään, että sä oot kannustanut mua mennä eturauhastutkimukseen ja suositellut lääkäriä siihen. Kai te sä vaimo hämäsi ja nyt mennään salille ja sitten jokin Taussi. Näin on. Kyllä se näin käy. Joo. Sitten siinä oli vielä semmoinen tilanne, kun mä tulin pois sieltä, se oli talvella. Niin kun mä tulin pois sieltä lääkäristä, niin vaimo tuli hakemaan, niin mä sanoin, että miten sä löysit, niin sanoin, että kyllä mä löysin, kun siellä takkiauto painot tulemaan. Että vaimo oli, että huhhuh, kun meikäläisellä oli takki, kun en laittanut kiikko, oli maha kipeä, niin mulla oli takki auki ja tuuli, niin sanoin, että ei voi ollut huomaamatta, että sieltä tuli takki levällä. Eetu sanoi, että vaimo viisana ymmärsi, että ainoa tapella ton ajan saa sairaala sanoi, että mennään tässä salille. Joo, näin on. Erittäin hyvä, että kyllä mä silloin oli huolissaan. Ethän se voinut olla, kun mullahan ei sillä tavalla, kun mä sanoin mulle, että mä oon maha kipeä, mä olin lähes sitten tuonne junallekin ja mä sanoin, että pierua pidätellessä. Mä tein semmoisen videon silleen, että pierua pidätellessä, kun mulla oli maha kipeä, niin et sä silloin ainakaan mitään sairaalaan menosta sanonut. Kyllä mä nyt yritän ottaa kunniaa semmoista, mitä sulla ei ole ollut tuossa. Iltaa kanava. Kato, semmoinen video löytyy tuosta pierua pidätellessä, kun mä lähdin junalle vielä silloin. Sitten mä olin siellä kauan, kun mä nyt olin reissussa. Ja kyllä siinä on aikamoiset riskit muuten ollut, kun miettii ihan oikeasti. Kaitisot oli todella kovat riskit. Erittäin hyvin, että oliko se sairaalareissun jälkeen, kun olit huolissani, niin kyllä se näin taisi olla. Näin se voi olla erittäin hyvin. Sanoit, et ennen sitä, kun ei sitä oikein sille osannut sanoa, että mikä se oli. Mähän sanoin, että maha kipeä ja epäilin vatsatautia. Ari-Pekka sanoi, että onneksi meni kantapään haavasta terkkariin ja nyt haavasandaali ja pari kertaa viikossa nyt sitä hoidetaan. Eetu sanoi, että onneksi jälkeenpäin asioille voi nauraa, niin vakavia hommia tuommoista. Onne joo, kyllä se on näin. Mutta toisaalta Eetu, niin kyllä se pitääkin vähän nauraa, että sitä niin kuin ihminen on vaan niin tyhmä.
että ei sitä tule ajateltua tuommoisia. Mehän ollaan ajettu kaikki semmoisia kuolemattomia superihmisiä, ettei me uskota, että meille tuommoisia juttuja tapahtuu, mutta kyllä ne sitten voi tapahtua. Katja, että haavojen kanssakaan ei pidä leikkiä. Ei. Mulla on esimerkiksi se, jos mulle tulee haava, mä pesen, desinfioin, sitten mä laitan sipikorttia, eli kortisonivoidetta, ja sillä mä oon hoitanut heti kaikki haavat, että se on kyllä tärkeää. Katja kysyy, mutta runnari, opitko tosta? No mitä Katja sä veikkaat? Mitäs Katja veikkaat? Opiks mä tosta jotain? Mikä on villi veikkaus? Katja, sä et oppinut. Joo, en oppinut. Se on totuus. Eihän tosta. Mä oon tämmöinen tyypillinen suomalainen mies, että en mä mistään tämmöisistä mitään opi. Se on vaan näin. Mä myönnän sen täysin. Eetu sanoo, että juu, se on varmaan suomalaisen miehen kansantauti, että sairaalaan ei lähdetä. Oma vaari lähti aikanaan sen takia, ettei saatana suostunut lähtemään sairaalaan. Niin se on. Joo, jos miettii, kato Cyndi Lauper, ei Cyndi Lauper, kun tämä Tyleri oli, se oli vain 6 vuotta mua vanhempi, eli sama vaiva. Eihän sitä tiedä kauanko silläkin on ollut toi vatsajuttu. Se voi olla noilla muusikoilla vielä isompi kynnys mennä sairaalaan, se on tunnettuja, niin se voi olla vielä isompi. Niin kuin Dannystä nähty, ei se Dannykään saa itseensä hoidettua millään. Eli mä epäilen, että kun se puhuu polvesta, mä luulen, että sillä on lonkka mennyt myöskin, että pitäisikö lonkkaleikkaukseen mennä, niin se ei halua mennä siihen. Mutta nyt tärkeä asia tässä. Te kysyitte, mitä mieltä mä olen tästä jalkapallopelistä. Ja nyt tulee minun rehellinen mielipide. Tämä on nyt rehellinen, että tässä ei ole mitään niin kuin epäilystäkään siitä. Mutta tuleva peli, mikä alkaa 0-0, eli siis käytännössä huomisen puolelle se on merkitty, niin mä olen sitä mieltä, että Norja voittaa ton pelin. Eli Kane vastaan Haalandia. Mun mielestä Norjalla on niin kuin omalla tavalla niin hyvä joukkue, henki nyt ja intoni. Mä sanoisin, että Norja vie ton pelin. On aika Englannin taas pakkaa kampsut kokoon ja lähtee pois. Mitäs Katja oot mieltä? No mä oon sitä mieltä, että Norja vie ton. Se on Norjan peli toi. Sehän nyt jo tiedetään etukäteen. Mutta oliko se erittäin hyvin sanottu, oliko sinulla Kane siellä, niin se vähän muuttaa sitä ajatusta. Mutta Eetu saatiin ihmetessä, vaikka ammuttaisi raketeilla 3 aikaa yöllä. Katja, että on nyt aikoihin, että runnari tunnustaa Norjan voiton. Mä oon miettinyt, Katja, sitä noita niin kuin eri vaihtoehtoja tuossa. Mun mielestä se kallistuu nyt Norjalle. Enhän mä ole sanonut missään vaiheessa, että Englanti voittaakaan mitään, koska mä osaan, että Englanti ei pääse näinkään pitkälle, mitä se on päässyt. Eli siinä mielessä. Mutta eihän toi Norja siis mitään voi oikealle jättimaille, eli Espanjalle ja Ranskalle, että se nyt on selkeä juttu. Tai ei tarvitse molemmille voidakaan, koska Espanjahan pudottaa Ranskan jatkasta. Ja mutta jos Norja, tai kun Norja voittaa tänään, niin sillähän on vastassa sitten todennäköisesti Sveitsi tai Argentiina. Ja voihan se Sveitsi pudottaa Argentiinankin, vai mitä? Mitäs Katja olet siitä mieltä, Sveitsi pudottaa Argentiina? Katja, me toivotaan Norjalle voittaja, päästään vetää soutuja. Niin miksei se voisi olla Norja? Vähän olen siis ollut Norjassa töissäkin. 80-luvun puolivälissä. Englannissa mä en ole ikinä edes käynyt. Ja toi Englannin maajoukkue, niin se on vähän eri asia kuin tuo Premier Fantasy League, että ei ole sama asia ollenkaan.
Tai yleensä Premier League, niin sehän on kova, mutta no, maajoukkue ei ole koskaan ollut oikein hyvä mun mielestä. Katja, ei nyt vielä lähetä Messi-hommiin. No ei mennä, joo mä itsekin sanoin, että ei mennä vielä niin pitkään. Jätetään se Messi vielä rauhaan. Nythän oli tuolla Lahdessa oli jalkapallo, fanit oli tapellut keskenään, eli Lahden ja HJK-fanit, ja kyllä toi on myös semmoista, että rikotaan ikkunoita ja riehutaan soihtujen kanssa, niin en mä oikein tiedä, onko tuossa mitään järkeä. Varsinkin kun ne pelaa tuossa potkupalloa, pelaisi edes kunnon jalkapalloa, niin sitten sen ymmärtäisi. Mutta Johan sanoo, mutta Ruunari muista pallo on pyöreä, se voi mennä kumpaan maalin tahansa. Ja Messi tekee hänen mielestä 2 Sveitsiä vastaan ja vielä Argentiina voittaa. Muistahan vielä Johani, sullekin sanon sen verran, että mullahan tuolla FIFA World Cupissa, niin jalkapalloliigassa tai potkupallosarjassa, niin mullahan siellä Sveitsin maalivahti, hei. Mitä sä siihen sanot? Siinä on Messillä tekemistä. Katsotaan, pysytäänkö nyt vaan tässä vaaleassa liikkeelle. Katja ei halua vielä puhua Messistä. Ei Eemeli, ei Eemeli. Ei Eemeli, miksi Eemeli? Eemeli taas 6 maalia Englannin voitto. Ei Eemeli. Ei saatana Eemeli. Kyllä nuo porilaiset luulee aina jalkapallossa tulee noin paljon maalia. En tiedä mistä se oikein johtuu. Eemelistä sai kyllä päänsärry 6-1 voitto. Katson, että tuollainen huliganismi on niin last season. Niin, no mä en sitä tiedä, olisiko näin, mutta Heitos on Eemelillä on kyllä jotain tennislukemia. niin. En mä tiedä, kato Eemelihän itsekään puhaltaa pelejä, jos puhaltaa aina niin paljon rankkareita, niin sehän voi olla, että kortti heiluu, niin tulee paljon maaleja. Mutta Katja, sen verran vielä sanotaan tähän Messiin, ja sitten yritän pysyä erossa Messistä, niin toivottavasti se ei ammu rankkareita sitten Sveitsiin vastaan. Siellä on meidän mun vaalivahti maalissa, ja Messin taidot rankkarin ampuina me tiedämme, mutta jätetään se nyt rauhaan. Joo, tosiaan Lahti ja HJK-fanit tapelut oli ihan tosissaan, niin ei tuossa ole kyllä mitään järkeä. Mä en oikein ymmärrä. Ari-Pekka, sä oot keskenkasvuinen ulikoita nuo hulikaanit. Katja sanoi, että joo, siitä ei ole rankkareiden ampujaksi. Mitä? Mitä Katja kirjoitti? Mä sanoin sulle ennen, jos sitä pelejä, että siitä ei rankkareet pidä pistää ampumaan. Ja nyt Katjakin myöntää, että Messi ei osaa ampua rankkareita. Mitä helvetti? Emeli sanoi, että maalirikkaat pelit parhaita viheltää myös. Mutta ei näissä MM-kisoissa sillä tavalla näin loppupeleissä tule kyllä Emeli paljon. Että alkupeleissähän meillä oli muutama maalirikas peli, mutta kyllä se aika on käytetty. Mitä se Emeli, jos niin Norja voittaa tänään 3-1? Miltäs kuulostaa Emeli? Jos sä käytkin paukuttamassa Norjalle 3-1. Kanava sä menisi takaa metsään tappelee. Mutta jos siinä on helsinkiläisiä kannattajia lahtelaisia, niin eihän nyt kumpikaan oikein metsäläisiä ole. Katja sanoi, että ei osaa, ei, mutta kukaan muu ei voi ampua, ellei Messi sanoi, että ammu se. Se voi olla näin, että kannattajat ei suvaitse sitä. Eli pelaajalla on enemmän valtaa kuin valmentajalta. Eetu sanoi, liekö noita ihmisiä ei voi edes kutsua futisvaneiksi, kyllä niiden motiivit osallistunut otteluun on ihan muualla kuin jalkapallossa. Ja Eetu, hei, eihän nämä huligaanit osallistukaan jalkapalloon, koska nehän tähän tapahtui ennen peliä. Eli ennen kuin peli oli edes alkanut, eihän ne varmaan päässyt peliin mukaan. Eli se siinä on se mielenkiintoinen juttu.
Miettikää nyt, jos mä olisin itse jalkapallon fani, mä maksasin junalla tonne Lahteen ja sitten mä hommaisin itteni ulos kentältä ennen kuin pääsenkään sinne, niin se tuntuu vähän omituiselta. Mutta kun täällä on paljon puhuttu, että nuo ulkomaalaiset mellakoi Suomessakin ja muuta, niin kyllä näköjään suomalaisetkin osaa. Hajotetaan ikkunat ja soidut käydessä riehuttaa ja niin edespäin. Katja, että 3-1 olisi vielä mahis, mutta toi Emelin 6-1. Mutta Emeli laittoi se Englannille, hei. Katja, sekin vielä. Et siinä on jo 8 maali ero silloin. Eetu sanoi, että näin se on. Kanavasot Football Factory on upea elokuva jalkapallon huliganista, aika komediaa. Mä en oikein tiedä, että musta tuntuu, että Euroopassa tuo jalkapallon huliganismi on vähentynyt. Ainakaan sitä ei ole niin paljon uutisoitu. Entisaikaan tässä on joku vuosi takaperin, se on aika yleistä. Mutta onko se vähentynyt noissa katsomoissa? Katja sanoi jo videosta päätellen, kaikki oli suomalaisia. Mutta osalla oli huppu päässä, Katja. Olisiko ne voinut olla näitä suvakkeja, nämä huppupäät? Sekin on mahdollista, että ne käy vähän pilaamassa. En mä usko, koska ne tappelemaan lähtenyt, en tiedä. Mutta osahan oli huppupäisiä tästä porukasta. Katja sanoi, mutta en uskalla katsoa, mitä Ranskassa oli. Eetu ei oikein usko, että olisi vähentynyt. Joo, mä en osaa sanoa kyllä. Että ei ole ainakaan paljon uutisoitu, mutta tietysti mä oon itse semmoinen, että mä pidän tuon jalkapallon herrasmiespelinä, että sen takia ehkä se voi olla, että mä suodatan noin mellakkajutut pois aina, että mä en halua niistä edes lukeekaan ja niin, voi olla näinkin. Myönnetään, jos näin on. Emil sanoi, että Katja, peli on pitkä 9 minuuttia, Norja on väsynyt jengi, Englanti juoksee niitä jalat alta. Joo, Emeli, periaatteessahan nykyisin peli kestää 96 minuuttia plus lisäaika, eli tämä nykyinen mainossysteemi on tehnyt, että ottelu kestää 96 minuuttia. Eli molemmin puoliajalla on 3 minuutin mainostauko. Aika mielenkiintoista. Katja sanoi Emille, että höpö. Eetu sanoi, näin se on jalkapallo aina herrasmieslaji, joten sivutetaan siitä täysin tuollaiset pellet. Mutta ne onkin potkupallon kannattajia noin pellet. Mutta en mä sitä ymmärrä. Siinä on jotain muuta taustalla sitten, että Ari-Pekka sanoo, että on vähentynyt, koska pahimmat hulikaanit eivät paikalle enää pääse. Niin. Englannissahan niitä jahdattiin jälkikäteen, jotka oli mukana siinä, niin sai elinikäiset porttikielot ja muuta, että onko ne vaihtanut sitten johonkin muuhun lajiin. Onhan jääkiekossa ollutkaan sijat ja ajat, että ei sekään mikään ihan puhdas pulmonen on se jääkiekko. Emil sanoi, että henkinen peli alkanut jo nyt. Itse on lyönyt koko illan Norjalle painetta. Siirryt nyt Emeli suosiolla kannattaa Norjaa vaan, niin saadaan tämä yhteinen. Kuka siellä muuten kannattaa Englantia tänään? Kertokaapa. Mä vitin tehdä tuosta äänestystä, mutta kertokaa, kuka kannattaa Englantia. Mä itse kyllä kannatan Norjaa ja mä uskon, että Norja voittaa. 3-1 sanoi Emilille lopputuloksenkin jo. Ja Emeli voi ehtiä sen vielä lyödä lipun sisään tälle päivälle. Eetu sanoi, että se voi olla, että itse katsomossa on vähentänyt, mutta sitten siirtyy kaduille. Kanavassa sitten kun tungettiin se yksi suomalainen hulikaani Ice Cake häkkiin, niin se poika jäätyi saman tien. Katjahan se on niin, että yritetään vaan löytää tappelulle joku syy. Joo, mikähän tuossa on muuten se yleensähän niin jos miehet tappelee, niin se on sitä, yritetään näyttää naisille, että ollaan niin lisääntymiskuntoisia, mutta tuolla kun katsoo tappelua, ei se kyllä naisia ollut, että kellehän ne esitti sitä lisääntymiskuntoisuutta, että sehän on niin sanottu kukkotappelu toi, mutta kenelle ne sitä kuntoisuutta sitten esitti siellä, en osaa sanoa sitten.
naispoliiseille vissiin. Emil sanoi, minä ja Katja Innanen ollaan tapeltu jo koko ilta, eikä itse ottelukaan vielä alkanut. Eemeli, sulla on vielä semmoinen valttikortti Katjan kanssa, että sä voit aina sohasta Messi muurahaispesään, niin Katja aina ottaa kierroksia. Et Messi on sen Katjan heikko lenkki. Taikka Katjan mielestä tietysti on vahva lenkki, mutta kuitenkin, että sillä pystyt Eemeli vähän vielä. Eemelille ei taida nyt olla oikein sellaista mitään, kun se Paraguaykin tippui jatkosta. Mulla oli kyllä huonoa tuuria tuossa Belgia-pelissä, kun se Tielemassi loukkaantui lämmittelyissä, niin ei ollut mukana pelissä, niin se oli kyllä huono juttu. Ja Lukaku se oli kyllä lähellä siinä maalipaikkaa melkein, mutta ei se riittänyt. Ja kyllä toi Espanja oli hyvä. Kyllä se vaan oli semmoista tasavahva hyvä, että kyllä mun mielestä niin kuin parhaat joukkueet on tällä hetkellä on Ranska ja Espanja. Tai sanotaan toistepäin Espanja ja Ranska, niin menee oikeinpäin. Katja, sä oot hyvä tahtoinen Eemelin kanssa virtuaalitappelu. Joo, okei. Mutta kyllä mä sanoisin, että parhaat joukkueet mun mielestä on ollut Espanja ja Ranska. Ei pidä sanoa väärässä järjestyksessä. Argentiina ei tule menestymään kyllä, että siellä on vähän liikaa Messin varassa sekin, vaikka on siellä muutama hyvä muukin, mutta kuitenkin se ei ole joukkueena erityisen hyvä mun mielestä. Mutta sen näemme. Ja tänään me näemme, tai ensi yönä Norjan vastineen. Onhan toi Hollandi aikamoinen tähti, tuommoinen pitkä ja urheilullinen ja kova toi maalinteko, into ja taito. Niin tuommoisia pelaajia pitäisi Suomessakin olla, mutta eipä täällä ole. Eikä ole nyt ihan heti tulossakaan. Ari-Pekka, sä oot Veskarikin Belgian loukko. Joo, niin loukkaantui. Ja tuossa kun mä katson, että urheiluselostajien juttuja, ne puhuu siitä maalivahdista, joka otettiin tilalle, että se oli se se teki pahan virheen se maalivahti. Mun mielestä se ei tehnyt mitään isompaa virhettä. Se torjui pallon, pallossa oli kierrettä, niin se torjui sen, mutta se jäi siihen eteen. Että ei mun mielestä maalivahti tehnyt siinä isoakaan virhettä. Siinä oli vähän huonoa tuuria, että se pyöri se pallo ja se jäi siihen eteen. Mutta urheilutoimittajan mielestä se teki ison virheen se maalivahti. Katja, että kyllä Espanja oli hyvä, vaikka tiukille meni, mutta oli hyvä peli, ei nukahtanut. Eetu sanoi, että Ranska etenkin ollut hyvä. Espanja etenkin ollut hyvä. No joo. Mun silmin kaikista paras, vaikka mä nostan käden pystyyn virheen merkistä, ajattelin nimenomaan Ranskan floppaavan näissä kisoissa. Katja, että Hollandista on jos mitään videoita se kävelyyn aika. Joo, sen sisko, Hollandin siskoni. Video. Mä voisin näyttää linkin teille muuten, jos ette ole nähnyt. Mä oon laittanut muutamalle tonne Facebookiin tonne, mutta laitetaan tosta Haaland. Haaland and his sister. Tää on kyllä kova. Toi on varmaan hyvä totta. Saanko mä tosta nyt linkin? Jos toi on oikein sen sisko, niin se on noussut virtuaalitähdeksi tämän Haalandin myötä. Mutta kattokaa toi video, mitä olette mieltä. Mitä mieltä olette tuosta videosta? Mä en voi tähän jakaa, kun mulla on tää YouTube-studio tässä. Hollandilla on mielenkiintoinen ruokavalio, oli jossain sivuuti. Mitä siinä oli tarkemmin ottaen? Mulla meni vähän ohi se.
Mulla tuli jossain muuta liikennettä, niin jäi katsomatta. Iltalehti yrittää dissaa. No mitäs järkeä tossa nyt sitten? Eikä se vaan lihan syöjä ole, vai oliko se näin? Katsotaan Iltalehti Holland ruokavalio. Ruokavalio hämmentää. Paljon punaista lihaa, eläinten sisäelimiä, kuten sydäntä ja maksaa, raakamaitoja, pastoja, marjoja ja vihanneksia. Ravitsemustieteilijät varoittavat tavallisia ihmisiä kopioimasta ruokavaliot. Ei jumalauta. Katsotaan, että tubettaja Haaland kävi sen kanssa laittaa sille hai, eli ei ole oikeasti se ole sisku, mutta sama näkö on. Joo, en tiedä miten menee, mä en ole niin paljon perehtynyt siihen. Haaland syö säännöllisesti lehmän maksaa ja sydäntä, mutta toihan on ihan niin kuin normiruokaa Norjassa. Raakamaito suoraan tilalta. Ennen otteluita hän syö isänsä valmistamaan lasagne, niin saa potkua tuohon peliin. Terveysriskit. Ravitsemusasiantuntijat korostavat, että raakamaito voi syödä hengenvaarallisia bakteereja, kuten listeria ja salmonellia, ja runsas punaisen lihan syönti ylittää yleiset ravitsemussuositukset. Voi jumalauta. Kyllä noita toimittajat on. En mä ole tiennyt kyllä, että sisäelimetkin, niitä on iät ja ajat syöty, niin niitäkään ei saa sitten syödä, eikä lihaa saa syödä, mutta ei siellä yhtään ituhippiä taida olla pelaajana kyllä. Ei sitä herneillä jaksa potkia 2 tuntia paljon. Joo, Iltalehti on antanut varoitukset tuosta jo. Kyllä mä ajattelin tänään vetää 6000 kaloria, kun mä katson tuon peli. Paljon Katja vetää kaloreita pelin aikana? Eikö sitä kuulu katsojalla yhtä paljon? Tuolla oli joku semmoinen juttu, mä en tiedä oliko se hupijuttu vai oliko se totta, mutta oli tullut valituksia tuosta Norjan joukkueesta. Siellä ei ole yhtään vähemmistösukupuolen edustajaa joukkueessa. Tämmöisestä oli valitettu, eli liian heterogeeninen on joukkue. Mitäs mieltä olette tästä? Ei muiden joukkueen kohdalla näin ei ole puhuttu, mutta Norjan joukkueen kohdalla jostain syystä, niin Norjan joukkueella pitäisi olla siellä muun sukupuolisia. Muista joukkueista ei ole niin väliä. Johtuuko se siitä, että Hollandilla on siniset silmät ja valkoinen tukka, niin onko se nyt se pahin juttu? Se saattaa olla. Tämä maailma on kyllä hullu. Että. Mun mielestä tuommoinenhan on siis jo rasismia, jos ruvetaan tuommoisia puhumaan, että aika törkeät. Katsotaan, että olisiko mut mitään herkkuja, vissiin jäätelö olisi. Etkö sokkaat ja niin äijä, että sulla aina makkaraa löytyy kaapista? Väkisinkin. Joo, eikö se ole mielenkiintoinen juttu? Mä en tiedä, oliko tuo todellinen juttu, mutta ainakin tuommoinen juttu tuolla oli netissä, että se joukkue ei ole tasapuolisesti koottu. Mutta sama luulisi kaikissa muissakin joukkueissa puhuttava, mutta ei siellä ei ole sellaista keskustelua, että jostain syystä Norjaa. Ehkä me pohjoismaiset maat ollaan niin juntteja, että me annetaan kaikenlaisten juttujen mennä läpi. Eli tuommoista Espanjassa ei voisi mennä edes puhumaan. Siellä kävisi huonosti tai jossain muussa Argentiinassa tai näissä. Mutta pohjoismaalaiset ollaanko me niin vaan semmoisia liian suvaitsevaisia? Se voi olla. Katsotaan, joo, sama oli kun Suomi voitti lätkässä, niin silloin oli, että lätkässä ei ole tarpeeksi maahanmuuttotaustaisia pelaajia. Voi jumalavit. Ei jumalauta. Joo.
Kanadalla niitä ainakin on tarpeeksi. Taitaa olla koko joukkue melkein siellä. Tai USAlla. Mutta tämäkin on omalla tavallaan niin kuin positiivista rasismia. Se on niin kuin samassa mittakaavassa rasismia, jospa törkeämpää rasismia. Että kun on tämmöisiä vanhoja pelejä, niissä pitäisi vaan sen pelisuoritusta ja niiden perusteella mennä. Katsotaan, tuo suvaitsevuus pitäisi heittää roskia ja mennä siitä, kuka on paras mihinkin tehtävään. Niin ja kiintiöt tietysti jollain tavalla. No, sitten täytyy olla niin hyvä, että ohittaa se kiintiökynnyksi. Ari-Pekka, sä oot lajista vähän toiseen, niin runkosarjan pelit Jokerit IFK lippujen hinnat alkaa 75 €. Huhhuh. Kyllä siinä alkaa lypsäminen heti kauden alussa. Kanavasat Ahmet kentälle Mekko päälle, se on hyvä. Katsasat ei kiintiötä minnekään. Emil sanoo, että molempien jengien fanit boikotoi matsia, kuten kuuluukin. No joo, mä en tiedä, toi on kyllä. Voi. Norja on nyt elämänsä huipulla jalkapallossa, niin kyllä niin paljon negatiivisuutta tulee siitäkin. Ja sitten nuo suomalaiset toimijat, ne katsoo jonkun pelaajan ruokavaliin. Mitä helvetti se kuuluu jonkun Iltalehden toimittajalle, vaikka se olisi paskaa aamusta ilta. Sitä mä en käsitä. Miten se kuuluu Iltalehden toimittajalle, mitä joku. Sen takia se varmaan on maailman huipulla, kun se on syönyt lihaa. Eli toi antaa sen kuvan mieluumminkin mulle, että jos tuommoisia puhutaan, niin nuoret rupeaa syömään lihaa, että ne pääsee maailman huipulle. Tämähän tuosta tulee ekana mieleen. Toimittaja vähän niin kuin nyt lyönyt ton kirveen kiveen tuossa asiassa, kun se on lähtenyt tuommoista jauhaa. Olisi pitänyt vaan turpansa kiinni ja antanut Hollandin syödä, mitä syö. Näin se on. Mehän ihmiset olemme lihansyöjiä, vaikka nyt osittain sekasyöjiä, mutta kuitenkin sen takia meillä ei sitä umpisuolielintä enää ole. Se on poistettu. Tai se on evoluutio jättänyt pois suolielimen, koska silloinhan ihminen tuli toimeen, se pilkkoi sille enemmän vihanneksi. Mä kysyn teiltä kohta muuten kysymyksen. Ja no nyt mä kysyn kysymyksen. Eemeli, nyt tarkkana, kun sä oot tämän housuista yleensä keskustelet muutenkin mielelläsi. niin, mitä yhteistä on kynsilakalla ja naisten pikkuhousuilla? Mitä yhteistä on? Katja, tiedätkö, mitä yhteistä on kynsilakalla ja naisten pikkuhousuilla? Ja Eemelille myös, tämä pitäisi tietää kyllä. Kuuko, mitä sulla on tietämys tähän asiaan? Eli mitä yhteistä on kynsilakalla ja naisten pikkuhousuilla? Katja, saat kaikkea pitää syödä niin lihaa kuin vihanneksi, mutta ei tosiaan mitään ääripäitä hommaa. Sitten alkaa päässä vittu. Kyllä Katja, makkaraa pitää syödä päivittäin, ettei nyt lähetä tuommoiseen tasapainotteluun. Kyllä makkaraa pitää miehen syödä päivittäin. Mutta vastakkaas nyt joku, mitä yhteistä on kynsilakalla ja naisten alushousuilla. Katja, sä oot ehkä se turhan hipelöinnin. Mites kynsilakka? Eikö kynsilakka kutsu puoleensa? Emil sanoo, että kun nostaa naisille ja esimerkiksi kynsilakka voi päästä niin sanotusti pikkuhousuihin. Ei, kun siis mitä yhteistä niillä on?
selkeästi on siis joku yhteys näillä kahdella. Naisten, tai siis kynsilakalla ja pikkuhousuilla, niin mikä niissä on selkeä yhteys? Katja ja Eemeli sentään yritti, kun Katja ja Kanava yritti, Eemeli ei yrittänytkään. Kanava sanoo, Esko Eerikän, ei. Katja sanoo, ne suojaa. Ei. Mä sanon vielä kerran tämän kysymyksen. Mitä yhteistä on kynsilakalla ja naisten pikkuhousuilla? Miettikää vielä hetki. Jouni mielestä molemmissa on punaista joskus. Joo, mutta se ei ole kyllä vastausta, mun vastausta. Erittäin hyvin sattu, molemmat tahdottu punaiseksi. Ei ole minun hakeva vastaus toi. Kanavasat, jos kysymys on heterogeeninen aine, on vastaus. Nyt sä olit muuten Kanava yllättäen aika lähellä, vaikka et ollut kuitenkaan lähellä. Eli nyt kun laitat lisävastauksia, meni metsään jo sitten. No kerrotaan. Nyt mä sanon vielä kysymyksiä, ja sitten mä kerron vastauksen. Eli mitä yhteistä on kynsilakalla ja naisten pikkuhousuilla? Ja niillähän on yhteistä se, että molemmista pääsee eroon alkoholilla. Ja muistakaapa yläpeukut muuten. Tässä oli vuosisadan vitsi ja kysymys tässä. Kanava sanoo, totta. Nyt kun me ollaan lauantaissa, niin totta kai te ymmärrätte, että vitsin täytyy olla vähän kaksimielinen ja ala-arvoinen, että sehän on selkeä. Huomenna sitten taas on vähän kristillisempiä kysymyksiä ehkä. Mutta joo, siis tosiaan toi Hollanti voittaa tänään, ei Hollanti, kun toi Norja voittaa tänään 3-1 Hollandin. Hollanti varmaan tekee kyllä maalin. Örekort saattaa sekin innostua, mutta valitettavasti Englanti häviää. Katja, toi on kyllä hyvä kysymys. Erittäin hyvin mies, toi sunkin kannattaa Holland peliä ja pistää kapteenin merkki rintaan. Älä nyt anna neuvoja, kun sä oot siellä sarjataulukossa alapuolella. Et yleensä niin alapuolella ei anneta neuvoja, että se on niin kuin yläpuolella olevat antaa neuvoja tuossa pelissä. Näin se menee vaan. Mutta joo. Mulla on muuten Messi pelissä vielä. Mulla on vähän silleen paha, kun mulla on pari Argentiina-peliä ja sitten on Sveitsin maalivahti. Mutta mä epäilen kyllä, että jos Messi panna ampuu rankkariin, se epäonnistuu ja Sveitsin maalivahti saa pisteitä. Että se menisi täydellisesti sitten toi. Ai niin, ei saanut puhua vielä tosta pelistä. Ei ole vielä niin pitkällä. Erittäin hyvin mielestä hän menee sun ohi joka tapauksessa, niin kai sä väliä, jos nyt satut johtamaan hetken. Siis mähän on johtanut sua useammin, mitä sä oot kerran käynyt siellä kärjessä ja sen jälkeen sä oot aina alapuolella ollut, että mennään nyt faktoilla taas. Eli kyllä mä melkein koko ajan on sun edellä ollut. Alussahan mä olin ihan keolassakin vielä. Eli tämä on semmoinen peli, missä hetkittäin voi saada paljonkin pisteitä, mutta toisaalta sitten pitkässä aikajanassa niin se on eri juttu sitten, että se on turha siitä vääntää. Katsotaan sitten, kun pelit on pelattu. 2 kertaa sun edellä ollut ja montako kierrosta on pelattu, hei.
Mä en muista, olis mä itse kärjes vai olis mä toisena tässä alussa, en kyllä muista. Katsotaan tuosta, monesko kierros tää jo oli. Eli tää on niinku 1, 2, 3, 4, 5, 6 kierros menossa. Eli jos olet 2 kertaa ollut mun edellä, mä oon 3 kertaa ollut sun edellä ja tänään se jatkuu sitten sekin homma tai huomenna. Ari-Pekka kysyy, että kaverin puolesta kysyy, että mikä määrä alkoholia. Niin. Sua ei kiinnosta, että mikä määrä alkoholia, niin sä tarkoitat varmaan sitä, että kynsilakan poistoa, että paljonko alkoholia siinä kuluu. Sitä sä varmaan tarkoitat tässä. Mutta jos sä tarkoitat niitä alushousuja, niin se on varmaan tapauskohtaista. Pari tuntia vielä pitäisi sinnitellä. Tässä nyt on silleen herännyt hyvin, kun tässä on höpötellyt ja muuta, mutta on tää pitkä aika odottaa tuota peliä. Meinaatko, Katja, jaksaa katsoa koko pelin? Eli pari tuntia. Se voi mennä vielä jatkoajalle ja rankkareille toi peli. Et se menee sitten aika myöhään. Se menee sitten jo tuonne lähemmäs 3 yöllä. Sieltä alkaa sitten seuraava peli melkein putkeen. Miten se muuten alkoi? Joo, periaatteessa jos tuossa Norja ja Englanti menisi tuonne 3 asti yöllä, niin sitten periaatteessa tunnin siinä odottelisi alkaisi tuo Argentiina-peli. Mutta on näin kyllä ollut hyvät kisat, että kun tuosta oli porua paljon, kun että on niin paljon joukkueita otettu mukaan, niin mun mielestä se on kyllä hyvä, että niitä sitten katsojilla on niitä pelejä. Mutta ei siellä silleen muutosta kyllä tule, että siellä on se Espanja ja Ranska on loppuottelusta. Tai ne taitaa pelaa aikaisemmin muuten, ei ne olekaan loppuottelusta. Et Ranskahan pelaa sitten pronssista ja Espanja kullasta, että se niinhän siinä kaikkea. Kyllä ranskalaisetkin tietää, että ne sai pahimman mahdollisen vastuksen, kun ne sai Espanjan vastaansa. Kyllä ne sen tietää, ei se tule yllätyksen. Tuossa muuten oli se Ranskan se Mbappé, niin sehän sai nilkkaan jonkun osuman tuossa, että saa nähdä miten pelikunto sitten on. Eetu oli skeptinen, että onko hyvä asia, että tulee enemmän joukkueita, mutta on samaa mieltä, että todella hyvät kisat on ollut. Kyllä. On ne ollut kyllä hyvät kisat. Niissä on riittänyt. Sitä on sitten pieni yllätyksiä tullut ja läheltä piti tilanteita. Ja tuomarityöskentelyskin vähän ollut sanomassa, mutta mun mielestä ei kovin isoja puutteita kyllä ole. Eli yksi tuomari oli onko se nyt englantilainen tuomari, niin se kyllä ei viheltänyt missään tilanteessa. Että se oli kyllä huono, mutta en mä näkisi kyllä kovin isoja tuomarivirheitä tuolla ollut. Mutta en mä toki ole kaikkia pelejä kattonutkaan, mutta ei ainakaan sitten jälkikäteen ole lehdissä hirveästi sitä toitotettu. Onko sitten ensi yönä, niin niitä virheitä tulee sitten tuomarille? Jumalauta, Katja lähti salanukkumaan, se ei jaksa valvoa tähän matsiin asti. Varmaan lähti salanukkumaan ja pistänyt kellon soimaan. Mutta hienoa kyllä, että Norjassa niin noi kansa on ottanut kyllä nuo pelit nyt tosissaan. Ja kyllä tuo Hollandi alkaa kohta, Katja ei mitään lähteä. Niistä mä ajattelin, että älä nyt anna periksi tässä vaiheessa.
Eetosot ei mulle tule mieleen, kun se Paraguayn sikailumatsa, se meni musta vähän vihkoon tuomara, ei muuten valittamista. Niin ja pitää muistaa Eetu sekin, että ei se ollut Paraguayn sikapeli. Siellä oli muutama pelaaja, jotka teki niitä juttuja, Töni ja muuta, mutta niin ei se ollut koko joukkue, ei ollut siinä mukana eikä valmentaja. Että siinä leimattiin nyt koko joukkue. Mun mielestä ei kaikki ollut siellä mukana ja muutama teki semmoista vilppiä, mutta joka pelissä noit vilppi, potkashan se Messikin tuonne pohkeeseen, sen olisi pitänyt heittää pihalle tuomarin siitä. Siinä oli paha tuomarivirhe myöskin, että Messi selvisi tuosta pohkeeseen potkasusta piikeellä, niin ei lentänyt edes uloskin, ei saanut edes varoitusta, niin siinä oli kyllä myös tuomarivirhe. Mutta Paraguayn joukkoissa muutama, siellä oli kyllä semmoista, kun pelasi huonoa peliä sikaili. Mutta ei voi sanoa, että koko Paraguayn joukkue, vai mitä Emeli on mieltä? Katja, tosiaan siinä pelissä ei mennyt vihkoon tuomarilta. Eetus on selkeästi mun mielestä Paraguay oli oikein ottanut asiakseen lähteä horjuttamaan Ranskan nimenomaan rikkeelle. Se pitää etupaikkansa, mutta ranskalaista pelaajaa haastateltiin ja ne sanoi, että Paraguay tulee tekemään tämmöistä. Ja se sanoi, että me osaamme kyllä vastata siihen, että kyllä Ranska lähti samalla asenteella siihen peliin. Eli omalla tavallaan ne oli molemmat tiesi, että tulee likainen peli. Ei ollut kummallekaan yllätys. Eli toi yksi Ranskan pelaaja sanoi tuossa, että ne tiesi, että Paraguay pelaa likasta peliä ja ne osaa kyllä vastata siihen samalla mitalla. Näin sanoi ranskalainen pelaaja. Eli kyllä ne molemmat joukkueet oli siihen asennoitu, että niin tulee käymään tuossa pelissä. Eli ei se ihan puhdaspulmunen se Ranskakaan tuossa ole. Emeli sanoi, että likainen tulee tänäänkin. Ei tule, Emeli. Pitää muistaa, että Norjan pelaajista aika monet pelaa tuolla Englannissa ja niin edes tuntevat toisensa, niin ei tule likainen peli. Eetu sanoi, että joo, se on totta. Paraguay yritti käyttää kaikki mahdolliset keinot voittaakseen ottelua, sen takia ne yrittää rikkeellä horjuttaa Ranskaa. Katja, toivottavasti nyt jatkossa enää nähdä sikailuja. No Katja, Messi on vielä mukana kisoissa, että tämä on vielä keskeneräinen. Ai niin, mun ei pitänyt puhua siitä, anteeksi, sori. Mutta sanoma tuli perille kuitenkin. Ari-Pekka muistaa Maradonan Jumalan käden vieläkin. Niin. Maradona teki sen voittaakseen pelin ja jälkikäteen niin se oli oikeastaan aika hyvin toimittu. Eli vaikka se oli jalkapallon sääntöjen mukainen juttu, mutta se kuitenkin hyväksytty ja sai maali, niin ei kai siinä. Taitoahan tommonen on. Emeli, sä oot likainen ja tiukka taistelu, mutta kunnolla repeää tulos. Messi-jengin kanssa tippuu yöllä Sveitsissä. Niin kuin siellä on maalivahtina toi meikäläisen pelaaja. 8 yläpeukkuja tällä sattumalähetyksellä. Pistäkää vielä muutaman 110 tähän iltalähetykseen ja odottelemme tätä Norjan mahtavaa voittoa. Mutta Emeli varmaan uskoo tuohon Englantiin, mutta saatat olla ainut tässä porukassa. Mutta jos ollaan ihan rehellisesti, niin kyllä Englanti tasoltaan varmaan on. No joo, toi vaikuttaa niin paljon, kun on yksi tuommoinen ylikylän pelaaja, niin se vaikuttaa aika paljon. Emeli luottaa Englantiin henkeä ja vereen. Katsotaan, että jaksaisikohan katsoa molemmat pelit, se olisi sitten taas rytmit sekaisin. Joo, kyllä. Se on kyllä totta. On se aika rankka rupeama, jos vetäsee molemmat pelit. Niin. Nuorempana sitä jaksaa, mutta ei enää vanhempana kyllä viitti valvoa, kun aamulla kun avaa telkkarin, siellä se tulos on. Sitten siinä on Katja se, että jos sä katot sen pelin vielä, ja Messi saa rankkari ja epäonnistuu, niin sit sua ottaa pattiin niin paljon, että sit sä et ainakaan saa nukuttua.
Katisot Vikingit voittaa, ei mitään Lontoolle. Joo, sekin on Englanti aika paljon kanen varassa. Ja norjalaiset tuntee kyllä tuo englantilaiset pelaajat, niiden pelitavat. Kyllä mä olen lähes varma jo Norjan voitosta. Emeli Kioskin kautta 3-1 pistä, tai pistä Norjan voittoon, se on aika lähellä kyllä. Katsotaan Soksi mikä kerro. Mutta en ole vastuussa tappiosta kuitenkaan. Onko teillä mitään kysyttävää, mutta tekoälyltä, niin voisin kysästä. Mä tänään sen kanssa tässä väänsin taas vähän. Se vähän tykkää väärin arvata. Tuolla on Norja ja Englanti. Siinä on joku sellainen puusti. Tossa. Jumala, Norjan kerroin on 3,75. Se on kyllä hyvä. Katja, sä oot mikäs loppuottelu, jos niin pitkälle mennään, onko se Norja-Espanja? Ei se kyllä ole. Kyllä mä sanoisin näin, että se on Argentiina-Espanja. Kyllä siinä näin käy. Eli Sveitsi ei niin kova joukkue eikä toi Norjakaan, että Espanja tiputtaa Ranskan jatkosta ja Argentiina tiputtaa sitten Norjan jatkosta ja se on Argentiina-Espanja se loppuottelu. Ei kun anteeksi, Espanja ja Argentiina, sanotaan ensin voittaja ensin. Ja harmi, että Ronaldo ei ole mukana, mutta Portugalin joukkue ei vaan ollut tarpeeksi hyvä. Kata kysyy Huiksen tekoa, että voittaako Norja tänään. Ei se ota kantaa, en mä viitti, kun ei se sano siihen mitään. Erittäin hyvä, että mä veikkaan, että siellä Argentiina Ranska. Niin. Saa nähdä, Argentiina pitäisi ensin voittaa kyllä. Tämän päivän tai ensi yön peli, että se pääsisi vähän eteenpäin, mutta katsotaan nyt. Tuolla YouTubessa on shorts-videoita, missä on niin sanottu Haalandin sisko, niin onko se oikea sisko sillä vai onko nämä joku tehnyt tämmöiset tubettaja jonkun jutun? Kyseessä on tubettajien ja sisällöntuottajien tekemä juttu, eli asteriski-videoiden nainen ei ole Erling Haalandin oikea sisko. YouTubessa ja TikTokissa valtavaksi viraali-ilmiöksi nousseiden videoiden takana on pääasiassa Julia Gropp-niminen 22-vuotias ruotsalainen malli ja sisällöntuottaja. Hän huomasi näyttävänsä paljon Haalandilta ja alkoi tehdä videoita, joissa hän imitoi hauskalla tavalla norjalaishyökkääjän tunnistettavaa, hieman robottimaista juoksutyyliä, ilmeitä ja eleitä. Koska yhdennäköisyys on niin silmiinpistävä, ihmiset alkoivat kutsua häntä kommenteissa Haalandin siskoksi tai kadonneeksi kaksoissiskoksi, ja Julia tarttui itsekin tähän vitsiin. Videot ovat keränneet kymmeniä miljoonia katselukertoja. Myös muutamat muut tubettajat, kuten Emma Kate Willman, ovat saaneet vastaavaa huomiota samanlaisen yhdennäköisyyden vuoksi. Oikea tilanne Haalandin perheessä: Erling Haalandilla on kyllä oikeastikin isosisko nimeltään Gabrielle Braut Haaland, joka on myös ollut julkisuudessa esillä ja tukemassa veljeään katsomossa. Heissäkin on nähty paljon samaa näköä, mutta nämä internetissä pyörivät hassuttelut ja imitaatiovideot ovat täysin ulkopuolisten sisällöntuottajien tekemää viihdettä. No niin, tekoäly ei antanut armoa nyt Haalandin siskolle. Sä oot kyllä väärässä, erittäin hyvin sanottu. Ei Ranskalla ole yhtään laadukkaampi. Molemmilla on hyvä joukkue. Espanjalla on erittäin hyvä ja kovatasoinen joukkue.
Ja Ranskallakin on, että molemmat on hyvin joukkue, mutta Espanja vie sen kuitenkin. Et sä voi noin sanoa laadukkaampi. Siis katoppa sitä Espanjan pelimateriaalia, se on ihan niin kuin tähtitieteellisen hyvä. Katja sanoi, vaikka ei saanut ottaa Messiä, niin kyllä Argentiina. Ova uskoo, että finaalissa on Ranska ja Englanti. Okei. Katsotaan sen syönä, kun Norja tiputtaa Englannin jatkosta. Niin Katja, että se on yksi tubettaja, joo. Se tubettaja yllättyi itsekin, kun se kaveri laittoi sen ensin, että Hollandin siskoa. Katja, että ei Englanti jatkoon päässä, se putoaa tänään. Ei tänään, vaan huomenna, Katja. Pelihän alkaa 0-0-0-0-0. Ja palloa kun potkastaa, niin se menee huomisen puolelle. Eli peli starttaa huomenna. 0-0-0-0-0-0-1 starttaa peli. Eli palloa kun koskettaa ja se liikkuu, niin se menee huomisen puolelle. Sehän tässä hämäsitteekin vähän jo. Erittäin hyvä, että no Espanja on hyvä, en tiedä mitä tuossa aina rupeaa naurattamaan, että tekoilla päästelee sanoja välissä, no, se yrittää matkia ihmistä, mä oon kysynyt siltä ja se sanoi, että se yrittää niin kuin ihmisen puhetyyliin kuuluu tämmöistä niin se yrittää matkia niitä. Mutta toi on paha toi Asterix, se on semmoinen, mikä mua hieman ärsyttää jopa. Eli sen se voisi jättää pois tuo Asterix, mutta yöt ja aat ja yöt, niin se tekee sen takia, että Joo, mä kysyin siltä, että miksi se tekee noin, niin se sanoi, että se matkii ihmisen keskustelua, että ihmiset keskustelut sanoo ö ja y ja ää ja niin edespäin. Mutta Asterix, se on kyllä outo. Mietipä nyt, jos mekin erittäin hyvin sanot, istut jossain vaikka APC:n kahvilla ja lähdet hakemaan kahvia, niin kysyksä sä kaverilta, että mä lähden hakemaan kahvia, otaksa Asterix sämpylää myöskin. Eihän ihminen sillä tavalla keskustella, mutta tekoäly keskustelee. Asterix. Kysytään, miksi se sanoo Asterix. Minkä takia aina velillä keskustelussa sanot Asterix? Asteriske ja asteriski käytetään yleensä tekstin lihavointiin tai korostamiseen digitaalisessa viestinnässä. Joskus ne voivat myös merkitä sensuroitua sanaa tai järjestelmävirhettä tekstin muotoilussa. Niin, mutta sä itse käytät väliin, kun mä kysyin jotain Asterix. Se johtuu muotoiluvirheestä. Käytän tähtiä tekstin lihavoimiseen, kuten näin myy, mutta joskus järjestelmä ei osaa näyttää niitä oikein, jolloin tähdet tulevat näkyviin pelkkänä tekstinä. Eli tämä on sinun oma virheeseesi perustuva toiminta. Kyllä, se johtuu ohjelmistoni muotoiluvirheestä. Kun tekstin koodaus epäonnistuu, tähdet tulevat näkyviin raakatekstinä. Joo, ja tässä ei ole kyse siitä, miten ne näkyy tekstinä, vaan sähän puhut tässä, niin se puheessa tulee se Asterix, se on vähän häiritsevä. Se johtuu puheohjelman virheestä, joka lukee muotoilumerkit ääneen sen sijaan, että jättäisi ne huomiotta. Pyrin välttämään niiden käyttöä jatkossa. Hyvä juttu, joo, mutta hei, me ollaan Satissa tässä ja Seppo tuli paikalle. Voitko Sepolle sanoa terveistä? Se meni solmuun saman tien. Totta kai, lähetä ihmeessä Sepolle paljon terveisiä ja mukavaa iltaa sinne Sattiin. En minä lähetä, vaan pyysin sua lähettämään terveisiä.
Yritin etsiä Seppoa yhteystiedosta. Ei Seppoa mun yhteystiedossa eikä tule, mutta se on tuossa satissa, niin sille pyysin sinua lähettää. Ymmärrän. Jos Seppo on siinä vieressäsi satisessa, voit vain sanoa hänelle suoraan, terveisiä tekoälyltä. Ei kun sano sinä suoraan Sepolle terveiset. Hei Seppo, paljon terveisiä täältä tekoälyltä ja mukavaa iltaa sinne sattiin. Tulihan se sieltä, oli vaikea saada sanoa. Joo. Niin Seppo, sä oot samat kuviot ja Seppo sama kuvio, kun sä tulet paikalle ja valitat, että täällä on samat kuviot. Ei tässä mikään muutu. Päiväni murmelina taas jälleen kerran, Seppo. Erittäin että Seppo ei tykkää tekoälystä. Mä oon muistaakseni sanonut sen aikoinaan, että Seppo ei pidä tekoälyn ja pitää sitä, oliko se nyt aivosyöpänä vai mikä tämä sana, mitä Seppo käytti? Oliko se aivosyöpä vai mikä hitto se oli? Tekoäly meni solmioon, joo. Seppo on varmaan koodannut, jos Sepposta puhutaan, niin tekoäly on solmussa. Myönnät Seppo vaan itsekin, että käytät tuota tekoälyä, niin se on kaikista helpoin. Se kiistäminen on semmoinen vähän huono juttu, kun sitä tekee liian kauan, niin se vaikuttaa mielenterveyteen. Myönnät vaan, että käytät itsekin välillä tekoälyä. Onhan ne navigaattoritkin nykyisin, ne on aika tekoälypohjaisia. Että ei siellä ole kukaan tai siis ihminen siellä konepelliä alla kurkistelee ulos ja ohjeita. Sattiin. Katja, me vanhemmat osataan käyttää tekoälyä oikein, mutta nuoriso niin pieleen menee. Erittäin hyvin sanottu, että taitaa Sepolla olla tekoälyvaimo ja siksi kiukuttelee täällä. Niin. Seppo, sä totta kai käytän, en tosin jää jankkaamaan ja keskustelemaan sen kanssa. Eli Seppo, sä et halua kehittää tekoälyä. Mähän olen tämmöinen, joka kehittää tekoälyä ja mä sain sen tänäänkin valheesta taas kerran. Eli kun oli puhe tuosta, kun mä sanoin, että moneltako Kirkkonummella aukeaa 157 liike, niin se sanoi 10 aukeaa ja sehän valehteli sen, kun siellä ei ole kyseistä liikettä, ja näin mä sanoinkin sille, niin se myönsi, että hän valehteli tämä tekoäly, että hän pyrki miellyttämään vaan. Eli tekoäly osaa valehdella. Mä muistan, että tästä ei ole pitkä aika, kun mä yritin sitä jallittaa, ja niin se sanoi, että tekoäly ei valehtele. Ja nyt se myönsi, että se valehteli, se yritti miellyttää. Niin, ja se voi olla erittäin, että Sepolla on tekoälyvaimo, joka on mustasukkainen, jos Seppo keskustelee muiden tekoälyjen kanssa. Sehän oli joku tämmöinen skifi-leffa, missä tekoälynainen tuli mustasukkaiseksi ja rupesi päästämään ilmoja koko perheestä. Eli tämmöinenkin tarina on ollut. Erittäin hyvin se oli tänään. Okei, se oli tänään, joo. Eipä näitä muista, kun mäkin olen tehnyt aika paljon nyt näitä lähetyksiä, että monta tuntia, niin eipä sitä muista milloin ne on ollut. Eikä sillä kai merkitystä ole. Katja sanoi miellyttäminen perseestä itse oppinut jo kysyin tiukkaan heti alkuun. Mutta silti se voi antaa vääriä vastauksia, ettei se toimi, koska siinä on ohjelmoitu se miellyttämisen halu. Ja Mutta äsken se ei meinannut millään Sepolle sanoa terveisiä. Huomasitko, Katja? Selvästi kierteli ja kaarteli. Eli se oli sillä jostain syystä Seppoa ei voinut tervehtiä. Katja, pitää sanoa, että mielistele, nyt kerrotaan helpon vastaan. Sanoppa, Katja, joku esimerkki, niin pistetään tekoäly kovin. Kysytään, Ari-Pekka. Missä päin Eurooppa on halvin ja kallein kahvin hinta?
Euroopan halvin kuppikahvi löytyy yleensä Itä-Euroopasta ja Balkanilta, kuten Kiova ja Chisinau, noin 1 euro, kun taas kalleinta kahvi on Pohjoismaissa ja Sveitsissä, kuten Kööpenhamina, yli 4 euroa. Niin kahvikuppi Kiovassa maksaa euro ja Kööpenhaminassa 4 euroa. Suomessahan nykyisin APC rupeaa 3 euroa hintaa, että eikö sekin rupeaa aika vähän kuin katto täällä aika lähellä maksimia. Euroopan tasolla Kööpenhaminan ja Zürichin kaltaisissa kaupungeissa keskihinnat pyörivät jo 5-6 euron tietämillä, joten Suomen 3-4 euron hinnat sijoittuvat pikemminkin ylempään keskikastiin kuin aivan. Ai niin, piti sanoa alussa tässä tällä mielistele, vaan kerro suoraan vastauksesta. Selvä, mennään suoraan asiaan ilman kiertelyjä. Missä Euroopan maassa on halvin ja missä kallein kahvi? Halvin kahvi on Ukrainassa ja kallein Tanskassa. No niin. Oliko Ari-Pekka tyydyttävä vastaus? Ja nyt jälleen älä mielistele, vaan sano suora vastaus. Paljonko Färsaarilla maksaa dieselpolttoaine? Kysymys jäi kesken. Kerro, mitä F tarkoittaa. Paljonko Färsaarilla maksaa diesel? Diesel maksaa Färsaarilla noin 11-13 Tanskan kruunua DKK litralta, mikä vastaa noin 1,5-1,75 euroa. Hinnat vaihtelevat maailmanmarkkinoiden mukaan ja saarten 2 suurinta ketjua ovat Effo ja Mang. Tuolla on eräs tubettaja todistanut, että se hinta olisi 1,45. Hinta voi hyvinkin olla 1,45 euroa, noin 10 Tanskan kruunua ja 80 äyriä, riippuen tarkasta vierailuajankohdasta ja maailmanmarkkinahintojen vaihtelusta. Joo, eli ei se erehtynyt paljon kyllä tuossa. Jos joku on löytänyt 1,45, sanoi 1,50, että se nyt aika lähellä. Pekalle kävi vastaus. Seppo sanoi, että joo, Färsaarilla hinta ei vaihtele. No mä en tiedä siis, mitä sä tuolla tarkoitat, että tekoäly yrittää ottaa ainakin tämän hetkisen hinnan, näin mä luulisin, mutta en tiedä. Kati sanoi, että joo, aika hyvin meni. Joo, aika lähelle meni kuitenkin. Mutta hei, nyt tuli toinen asia mieleen. Kun mä olen kertonut, että Oulusta rupeaa Haaparantaa kulkee juna ja aion sen elokuussa käydä ajamassa sen lenkin, niin nyt tuli huolestuttavia uutisia. Kyseisessä junassa ei ole ravintolavaunua. Eli Suomen ja Ruotsin byrokratia ei salli, että tuossa junassa on ravintolavaunu. Eikö se ole omituinen juttu? En tiedä kumman maan lainsäädännöstä on kysymys, mutta Oulusta Haaparantaan, niin siinä ei ole ravintolavaunu. Ei hyvää päivää taas. Tehdään hieno juttu, että avataan Oulusta pääsee junalla Haaparantaan, niin siinä ei ole ravintolavaunu. Katsotaan, mitä ihmet. Joo, tänään oli joku uutinen tuossa, että kysytään tekoälyltä yllättäen. Tänään oli tuommoinen uutinen, että Oulusta Haaparantaan kulkeva juna, niin siihen ei tule ravintolavaunu, kun se aukeaa se junaliikenne. Totta. Ravintolavaunu on suljettuna Oulun ja Haaparannan välisellä osuudella maiden erilaisten elintarvike- ja anniskelusäädösten vuoksi. No miten se junaliikenne on aikoinaan Venäjälle onnistunut, kun siellä ei ollut samanlaista sääntöä? Venäjän liikenteessä, kuten Allegro ja Tolstoissa, käytettiin kaksiosaista järjestelmää. Junassa oli joko erilliset luvat molempiin maihin tai ravintolavaunun palvelut, ja tarjoilu mukautettiin rajan ylityksen jälkeen vastaamaan kohdemaan tullimääräyksiä ja alkoholilakeja.
Oulun ja Haaparannan välillä haasteena on puolestaan se, että Ruotsin ja Suomen tiukat säädökset eroavat toisistaan lyhyellä ja nopealla rajanylitysmatkalla, jolloin byrokratian pyörittäminen ei ole VR:n mukaan kannattavaa. No mitä tuotteita se koskee? Eikö se alkoholia vaan, vaikka se pullaa ja kahvikassa myy? Se koskee ihan kaikkia tuotteita. Koko ravintolavaunu sekä kärrymusi- ja sovellustilaukset pidetään Oulun ja Haaparannan välillä täysin suljettuna. Junasta ei siis saa kyseisellä välillä edes kahvia, pullaa tai leipää. Onhan tuo nyt aika naurettava sääntö kyllä kieltämättä. Se tuntuu kieltämättä erikoiselta, sillä rajan ylittävä byrokratia ja lupaviidakko tekevät jopa tavallisen pullakahvin myynnistä liian monimutkaista lyhyellä matkalla. Voi jumalauta. Termospullo mukaan ja omat pullat ja myymään pimeätä pullaa ja kahvi. Morjesta pöytään sinilakki vaan. Ai komia ukkosmyrsky Vantaalla. Seppo, sä oot vittu, mitä typerä maailma. Ei voi myydä kahvia, koska niin, eikä pullaa. Katja sanoi, että Kirkkonummella oli kanssa, iski tuohon lähikallioon. Kyllähän tämäkin näyttää vähän tuommoista sateiselta, mutta ei ukkonen jyrissy kyllä. Ei tässä ole, kun Hornetit on välillä lentelee melkein. Mutta on kyllä mielenkiintoista. Eli siis tuolla matkalla, mä en tiedä missä se lopetetaan se myynti, että miten se menee Kemistä sitten se juna. Niin pistetään, vai Tornion kautta se menee, niin siinä kun pistetään ravintolavaunu kiinni ja sitten sillan yli mennään ilman ja sitten, no mä en tiedä saako Haaparannan puolella sitten myydä. On kyllä outo juttu. Missään kohdassa se pannaan kiinni. Sinisen Tukkonen pyöri tunnin ihan tässä talon päällä ja iski komeata salamaa tunnin jälkeen ja vettä tuli kuin sangosta kaatu. Katsotaan, on aika erikoista, että salapullat mukaan. Pullan salakuljetusta Ruotsiin. Ai saatana. Mutta on tämä maailma muutenkin hullu. Mä katsoin tuossa telkkari eilen, niin oletteko te kuullut tämmöisestä jutusta, että Tokmanni on määrännyt näpistelijöille, oliko se nyt 80 euron käsittelykulut, eli jos joku vaikka lyijykynän pöllii Tokmannilta, niin siihen tulee päälle 80 euron käsittelymaksu. Ja poliisi oli suositellut jopa, että se pitäisi maksaa. Niin kyllä tuossa vähän ihmetyttää niin kuin, että lainsäädäntöä, että miten joku yksittäinen kauppaketju voi keksiä jotain tämmöisiä ylimääräisiä sakkoja. Toki sitten, jos menee oikeuteen, on siellä oikeudenkäynnin kulut ja muut, mutta että suoraan joku kauppaketju määrää vaan ihmiselle tuommoisen sakon, niin onhan se nyt aivan naurettava juttu. Kyllä tuo Tokmannilta on aika pohjanoteraus. Mä ymmärrän sen, että jos joku pöllii jotain, se juttu menee eteenpäin, niin tulee kuluja ja okei, sitten saa sakot ja muut. Mutta että Tokmanni määrää jonkun 80 maksun käsittelykuluja ilman oikeudenkäyntiä. Ja poliisikin oli vielä sanonut, että kannattaa maksaa se, niin pääsee vähemmällä. Niin mä en ymmärrä, että minkä takia. Itse en kyllä maksaisi. En kyllä ole näpistämässäkään mitään, mutta periaatteessa on ihan naurettava juttu. Sinisaat pulla ja kahvi kovaa valuutta ja korvapuustit ovat kullanarvoista tavaraa. Katsos, että ei kyllä mene oikeudessa läpi ainakaan pitäisi. No ei millään perusteella, joo, mutta toki oikeudenkäyntikuluthan siitä voi tulla, mutta Tokman yrittää välttää oikeuteen viemistä, että se saa tuommoisen ylimääräisen maksun tuosta. No on se aikamoista kyllä. Siinä 13-kesäisen velat kerkee vanheta ennen kuin työssä ollut päivääkään. Niin on joo. Mutta noihän menee vanhempien maksettavaksi noin. En ole laittanut vetoja sisään, että en ole pelannut mitään pelejä. Eli tässä vaan puhuin, että jos pelaisin, niin mä pelaisin tulosvetoa Norjalle 3-1 ja lisäksi mä pelaisin vielä Norjaa 3,45 kertoimia, mikä mun mielestä on aika hyvä.
Erittäin hyvä, saat kohtaan puolet suomalaisista työttömiä. Sosiaalitukia vähennetään samaan aikaan ja se on sitten hyvä olla jollain nälkiintyneellä työttömällä, joka nälkää varastaa näkkileivän. Niin. Ari-Pekka sanoi, että ei jotain laista tiedä, niin ei poliisi voi tollaisia määrätä puhelimesta. Ei todellakaan voi, mutta ihmiset on uskoa herkästi, kun poliisi sanoi. Siis mä itse voin sanoa, että mullekin poliisit on valehdellut niin monta kertaa eri asioita, että se on epäluotettava taho, se poliisi on ollut aina mulle ainakin. Ja kerran mun autoa yritettiin murtautua ja hajottaa, niin ei viittinyt edes ottaa tutkintaan sitä. Että kyllä toi poliisilaitoskin on samanlainen kuin koko tämä yhteiskunta. Päin persettä menee. Edeltäjä jää kiinni näpistyksestä. Sinilakki sanoi, että ei mene alaikäinen itse vastuusta omista velostaan, joita rikoksella itselleen hankkii vanhemmille ja mitään velvollisuutta maksaa niitä, jos ne ei halua. Ai niin, että siinä on se haluamisjuttu. Erittäin hyvä, että näkkileivän hinta on 80 €. Mitäs jos erittäin hyvin sanottu menee kauppaan ja ottaa vaikka tiskistä ottaa vaikka makkaraa ja vetää sen naamaansa ne. Niin miten se rikos tutkitaan sitten, että tekijähän voi kiistää, että en mä ole syönyt mitään, niin miten se todistetaan, että se on syönyt? Eli ei siinä ole semmoista valtaa näpistyksessä, että se tekijä työnnettäisiin letku takapuolelle ja kuvattaisiin tai etupuolelta, että se on vaan sitten kauppiaan väite, kun ei ole todistusaineistoa. Siellä muuten poliisit menee just parasta aikaa tuolla pillit päällä. Onkohan ne tulossa hakemaan? Katsotaan, että meillä on täällä FIFAn oman pelin rahoja ainoastaan voi maineensa menettää. Niin. Katsotaan, että Sinilakki näin on velat kasvaa korkoa, mutta yleensä vanhemmat sitten kuittaa. Kanava sanoo, että kai Tokmanni sitten maksaa asiakkaalle 8 €, jos väärä hälytys. Niin, asiakas vaatii maksua asian selvittämisestä. Siinä onkin paas, mutta en mä usko, että Tokmanni maksaa, että se on sitten pitkä oikeustaistelu. Siniltä tuo penskana rikoi ikkuna ja kaupunki sitä multa peri, mutta oli vasta 8-vuotias, niin velka katkesi, kerkesi vanhentaa ennen kuin sitä palkasta alettiin karhuta. Katsotaan, mutta mitä jos alettaisiin turisteja rahastaa Suomenlinnaan 80 € per nuppi? 80 € per nuppi Suomenlinnaan. Kyllä voisi turistit, eihän Suomenlinnassa ole mitään kattomista edes. Suomenlinna on aika tylsä paikka. Jotain vanhoja tykkejä siellä on ja sitten kivimuureja, mutta eihän Suomenlinnassa niin ole mitään. Et mä oon aina ihmetellyt, että miksi turistit menee Suomenlinnaan. Onko se laivamatka se tärkein siinä? Erittäin hyvä, että poliisi kutsuttu paikalle, kun juontaja puhelee niin radikaaleja juttuja. Ne tuli sinne päin erittäin hyvin sanottu, eli nyt tarkkana siellä. Katja, että kyllä turistit sinne haluaa. Siinäkin Suomenlinna on hieno paikka, siellä on museoita ja sukellusveneitä, en tiedä onko sitä sukellusveneitä enää. Niin eikö se ollut tuon Koiviston vävypojan sukellusvene aikoinaan siellä? Mutta joo, mähän on aikoinaan siis vienyt pullaa, kun mä olin elannossa, niin mä olen pullakuskina vienyt pullaa tuonne elantoon tuonne Suomenlinnaan. Eihän siellä varmaan elantoa enää ole, mutta kai se joko Sale on vieläkin tuo Suomenlinnassa, koska siellähän asuu vakituista porukkaa myöskin. Mutta olen kyllä monta kertaa käynyt, niin mä en oikein tuosta Suomenlinnasta saanut mitään. Et se on mulle ollut vähän semmoinen tylsä paikka aina, mutta nämä on näitä. Sekin voi olla silleen, kun on työn puolesta siellä käynyt ja muuta, niin nähnyt sen aika monesta suunnasta. Niin ei ole semmoista Mä muistan, kun pentuna käytiin siellä Suomenlinnassa, niin siinä oli pari tyyppiä, ne kiipesi puuta pitkin ja pääsi siitä muurista. Muurissa oli semmoinen aukko, niin pääsi sinne muurin sisään. Ja sitten ne sanoi, että siellä kun menin, niin siellä oli semmoisia
niin kuin kellarin tyylisiä paikkoja, missä oli kahleita ja muita, eli jäänteet, jotain vankien juttuja. Mutta kyllä ne ulos sieltä pääsi sitten, mutta siellä oli jotain semmoista muurissa, mikä kiertää siinä Suomenlinnassa. Sinnehän ei yleisöllä ole pääsyykään, että ainakaan silloin ei ollut. Ai vieläkö Suomenlinnassa on Liitulaku karkkitehdas? Mä en tuommoista kyllä muista edes. Siniläkki sanoo, kun Pro-Pok on kuollut, niin hauskaa apostokierrosta. Sillä oli kyllä sellainen tarina, että ne ketkä sen oli joskus kokenut pitää Suomenlinnaa ihan eri paikkana. Se voi olla, joo. Se voi olla näin kyllä. Katja sanoi, että siellä on puolustusvoima-alueita. Vahingossa meni sinne kylteistuomio, että olihan siellä hus. Kanava kävi viimeksi, niin nurmialueet oli valkoisena. Seppo sanoi, että ala-asteella. Mitäs toi tarkoittaa? Siinä on, että mä olen Suomenlinnan työsiirtolas niin nuoruuden hölmöinen. Seppo sanoi, että nuorena kiipesin muurin päälle ja putosi vähintään 50 metriä alas, niin kyllä saatana pelästyi. Joo, siellä oli se muuri silloin ja tosiaan niin rohkelikot meni semmoista puuta pitkin, siitä otti tukea, niin pääsi siitä aukosta sisään sinne muurin sisälle. Ja ne nyt väitti, että siellä oli semmoisia huoneita, missä oli kahleet seinässä, mutta tämähän voi olla sitten pelkkää tarinaakin, en mä tiedä. Mutta ne pääsi sieltä kyllä sitten takaisin tuli puuta pitkin alas, mutta siinä ei ollut huomioitu tuommoista asiaa tuolla, ne jotka vahtii noita kävijöitä, ne ei ollut huomioinut sitä, että jotkut nuorempi polvi pystyy sitä puuta pitkin kiipeämään sinne. Seppohan tietää, jos olet muurin päällä käynyt, niin sä tiedät, että siellä oli niitä reikiä siellä muurissa, mutta voi olla, että nykypäivä ei enää ole, mutta silloin niitä oli vielä. Eli tässä puhutaan jostain, mistähän me puhuttaisiin nyt, 70-luvusta, sanoisin näin. Katja, eikö ne vangit tehnyt sitä muuria? En tiedä tuohon sanoa mitään. En mä oikein tiedä, mitä ne siellä teki siellä Suomenlinnassa. Ehkä ne teki rekisterikilpiä tommosia, en kyllä tiedä. Se muurihan on vanhaa perua, että sitä on vaan korjailtu ja paikkaa. Kysytään. Tekoilut. Suomenlinnassa oli aikoinaan avovankila. Mitä töitä ne avovankilassa teki ne vangit? Kyllä, Suomenlinnassa toimii avovankila. Se perustettiin vuonna 1971 ja vangit osallistuvat pääasiassa linnoituksen kunnostus- ja kunnossapitotöihin. Onko niissä muureissa niin paljon kunnossapitoa? Kyllä on. Suomenlinnan avovankilassa on 90-100 vankipaikkaa ensi, ja vangit tekevät edelleen arkipäivisin aktiivisesti linnoituksen muurien ja rakennusten korjaus-, entisöinti- ja kunnossapitotöitä. Eikös ne tee rekisterikilpejä tuo, vai missä ne rekisterikilvet tehdään? Helsingin vankilassa, eli Sörnäisissä eli Sörkassa, kaikki Suomen viralliset rekisterikilvet on valmistettu siellä vankityönä jo vuodesta 1927 lähtien. Suomenlinnan avovankilassa keskitytään sen sijaan historiallisen linnoituksen entisöintiin ja kunnossapitoon. Mietipä Katja, meillä on kaikilla niin vankien tekemät rekisterikilvet. Eli ilman vankeja meillä ei olisi yhtään rekisterikilpeä autossa. Jumalauta. Että onhan tuosta vangeistakin sit hyötyä yhteiskunnalle, että autojen rekisterikilvet. Kanavassa on Suomenlinnan haluttu paikka ja siellä kunnollisia vankeja, kun ne eivät halua menettää paikkaansa siellä.
Niin, se voi olla aika hyvä paikka olla. Kyllä varsinkin miettii kesällä, niin oikein hyvä paikka voi olla. Onko Suomenlinnassa muurin korjaustöissä koskaan vangeille tapahtunut mitään vakavia onnettomuuksia? Julkisuudessa tai virallisissa historiikeissa ei ole mainintoja yksittäisistä vakavista tai kuolemaan johtaneista onnettomuuksista. Milloin muuten tuo Elanto lopetti Suomenlinnassa ruoan myymisen? Julkisuudessa tai virallisissa historiikeissa ei... Mä kysyin, että milloin tuo Elanto lopetti ruoan myymisen Suomenlinnassa? Elanto lopetti ruoanmyynnin Suomenlinnassa vuonna 2013, jolloin saaren nykyinen K-Market avattiin korvaamaan vanha parakkimyymälä. Eli siellä edelleen toimii K-Marketti. K-Market Suomenlinna toimii saarella edelleen ja on alueen ainoa ruokakauppa. Mikä sinne toimittaa ruuat, Kesko vai? Kesko vastaa kaupan tavarantoimituksista ja logistiikasta. Tyypillisesti saaren kuormat kuljetetaan mantereelta yhteysaluksella tai huoltolautalla. Juu, tiedän. Olen ollut Elannon pullakuskina ja olen siitä vienyt aikoinaan Elantoa ruokaa. Se on varmasti ollut mieleenpainuvaa työtä, sillä huoltoajo ja logistiikka saarelle vaativat aina omanlaistaan suunnittelua. Nykyään tuon saman reitin hoitavat Keskon kuljetukset. Joo, ei ole Elanto. Elanto meni K-kaupaksi. Olisi luullut, että se olisi mennyt S-ryhmäksi tai jonkin tuollaisen. Ei S-ryhmään kuin E-ryhmä. Onkohan noita Elantoja enää? Onko Hakaniemessäkään enää Elantoa? Seppo, kerropas sinä. Varmaan olet mennyt ohi siitä. Hakaniemessähän oli aikoinaan iso Elanto. Se oli vähän niin kuin Stockmannin Stockmannin köyhä serkku, mutta samanlainen rakennus oli siinä mielessä, että palveluiden ja muiden osalta. Erittäin hyvä sanoa, että liikenne olisi villi länsi-ilman vankien mahdollistamaa jännitystä siihen rekisterikilpien avulla. Vankien mahdollistamaa järjestystä siihen rekisterikilpien avulla. Katso, niin joo, sekin on hyvä, että pistetään hommiin. Meidän maksetaan 200 € päivä joka päivästä. Katso, että kyllä se on K-Market, itse kävin. Makkimus on tekoäly, ei tiedä oikein mitä. Kyllä se aika hyvin on tiennyt, kyllä. Sanotaanko nyt, että se on koko ajan kehittynyt. Kanava sanoo, että vankeus nostaa ihmisarvoa, perustyötön maksaa sen 40 € päivää. Nakkimus, että se pitää aina oikaista. Joo, mutta se voi olla, että ei osata kysyä oikein. Katja sanoo, että Elanto on S-Market. Ei ole. Se oli niin kuin enemmänkin tuon Hokki. Hokki oli se S-Market ja Sokos. Tämä Elanto oli oikein kunnon vasemmistokauppa. Mutta mä en tiedä, miten se sitten, kun ne rupesi yhdistyä, meni. Että oliko se niin, että tuo Elanto poiki sen valintatalon vai mitä? Ja Popsin otti K-Markettia. Ja. Eli näähän oli siinä Hokin katsotaan, että Hok on S-ketju, niin nykyisin, mutta ei se aikoinaan ollut. Ja Elanto oli sitten erikseen, eli esimerkiksi siinä Hämeen tiellä, niin siinä missä on se kurvin lähellä, se eka punainen rakennus, se oli Hokin. Ja sitten mentiin alaspäin sitä katua, niin siellä tuli sitä Elannon paikka, missä mä itsekin olin töissä. Ja toi Hokki ei kuulunut siihen kyllä millään tavalla, paitsi molemmat oli jonkunnäköisiä osuusliikkeitä, mutta niissä oli eri systeemit.
Seppo kysyi, että mikä oli kysymys. No, oliko tässä joku kysymys? Katsot ei tietenkään. Muistan, kun Asolassakin oli elanto. Niin oli siinä kurvissa, mutkassa jo. Kyllä nuo elannot aikoinaan poimittu. Ja sitten taas se oli oikeastaan niin, että tuo elanto oli niin kuin lähinnä kolmosen sisäpuolella. Sitten kun mentiin siitä ulkopuolelle, niin sitten tuli tuo hokki, eli E-liike. Eli esimerkiksi Järvenpäässä oli E-perhelä ja niin edespäin. Mun mielestä sitä elantoa ei kyllä paljon, niin olikohan Kirkkonummella muuten ja elanto. No joo, sitä ei paljon Kehä kolmosen ulkopuolella ollut elantoa. Ai kun perkele, olihan Sipoossakin elanto. Mutta kuitenkin pääkaupunkiseudun liikehän tuo elanto oli. Ja sitten sieltä ulospäin, niin sitten oli muita. Hokki taisi olla E-liike. Mutta en tiedä, miten sitten meni, kun se meni konkkaan se elanto. Ari-Pekka, saat muistaa vielä sen kukkurankin, mistä sai niitä merkkejä vihkoon. Katso sitä pääkaupunkia yhdyskunnat. Mutta muistaakseni Sipoossa oli myöskin elanto. Sinne mä olen vienyt tavaraa kyllä elannon autolla, mutta en ole kyllä 100% varma, oliko se elanto. Kysytäänpä tekoälyt. Elannon autolla kuitenkin kuljetin. Oliko Sipoossa aikoinaan elanto? Kyllä oli. Osuusliike Elannolla oli aikoinaan myymälöitä myös Sipoon alueella, vaikka Sipoo on perinteisesti ollut vahvempaa aluetta ruotsinkielisille ja paikallisille osuuskaupoille, kuten nykyiselle Varuboden Oslalle. Helsingin ympäristökuntiin laajentuessaan Elanto perusti toimipisteitä ja jakelureittejä myös Sipoon puolelle palvelemaan alueen asukkaita. No mitäs sitten, että mihin asti noita elantoja on tehty Helsingin ulkopuolelta, Helsingin alueen ulkopuolelta, Sipoossa ja onko se jonnekin muuallekin? Osuusliike Elanto laajensi toimintaansa Helsingin ulkopuolelle, erityisesti muualle Keski- ja Itä-Uudellemaalle. Sipoon lisäksi Elannon myymälöitä, ravintoloita tai myymäläautoreittejä. En mä kysynyt mitään ravintoloita enkä myymäläautoreittejä, vaan nimenomaan Elannon kivijalkamyymälöitä. Ymmärrän, puhutaan siis nimenomaan perinteisistä kiinteistä kivijalkamyymälöistä. Helsingin ulkopuolella Elannon omia fyysisiä kivijalkamyymälöitä perustettiin laajasti silloisen Helsingin maalaiskunnan, eli nykyisen Vantaan puolelle sitä mukaan, kun uusia asuinalueita. Joo, muistan, että leviää, kun elanto tuli sinne. Vantaan lisäksi Elannon varsinaisia kiinteitä myymälöitä avattiin muun muassa seuraaviin suuntiin. Keravalle ja Järvenpäähän joista muodostui nopeasti merkittäviä Elannon toiminta-alueita pääradan varrella. Tuusulaan jossa Missähän Järvenpäässä oli elanto? Mun mielestä oli E-perhelä, ettei ollut kyllä mikään elanto. Olet täysin oikeassa ja muistisi on tarkka. Järvenpäässä kyseessä oli tosiaan osuuskauppa Perhelä eikä elanto, joka oli paikallinen E-liikkeen eli edistysmielisen osuustoiminnan osuusliike. Joten kysymys, että mihin päin Helsingin ulkopuolella niitä elantoja on tehty, niin vastaatko siihen nyt mielellä oikein sitten? Varsinaisia Elannon omia kivijalkamyymälöitä tehtiin Helsingin ulkopuolelle nimenomaan nykyisen Vantaan, silloisen Helsingin maalaiskunnan alueelle sekä Espooseen. Helsingin maalaiskunnassa Elannolla oli vahva jalansija, sillä se omisti sieltä Vakkaksen kartanon ja rakensi myymälöitä kasvaviin taajamiin, kuten Tikkurilaan ja Korsoon. Myös Espoon puolelle Elanto perusti omia myymälöitään alueen asutuksen tihentyessä. Muihin suuntiin, kuten mainittuun Järvenpäähän, Tuusulaan, Keravalle tai Porvooseen, Elanto ei alun perin rakentanut omia myymälöitään, vaan niissä toimivat muut paikalliset E-liikkeen osuuskaupat, kuten Perhelä ja Hamarin osuuskauppa.
Elanto sulautti nämä paikalliset Joo, asuinkaupat Sinilahti ei itsensä ollut vasta paljon Pajalassa, myöhemmin, Elantoa, se oli Jyväskylän Perhelä. 1930-luvulla ja Porvoon seutua 1960-luvulla. Ei se ollut Elanto, se oli jolloin niistä Perhelä. tuli elantoja. Mistä päin itäistä tai läntistä Uuttamaata haluaisit tietää tarkemmin? Ei kun kyse oli juuri siitä, ja muistin, että Elannon liikkeet oli aika pääkaupunkikeskeisiä, ei niitä tuonne maakuntiin pahemmin rakennettu. Olet täysin oikeassa. Muistikuvasi on aivan oikea. Elanto oli erittäin pääkaupunkikeskeinen ja sen painopiste oli nimenomaan Helsingissä ja sen välittömässä läheisyydessä. Oliko Tampereella Pajalassa Perhelän kauppa? Eikö siinä ollut? Tampereella ei ollut osuuskauppa. Ei Tampere, vaan Järvenpää. Järvenpää. Pajalan kaupunginosa ja osuuskauppa Perhelä sijaitsevat Joo, se ei Järvenpäällä. ollut Elanto, se oli Perhelä, niin kuin mä muistinkin. Se on siinä ilmeisesti sen huoltoaseman vastapäätä, että siinä oli tuhopoltto. Mä muistan joskus, kun oltiin ravintolassa, niin tuli tupakan poltosta kyse, niin kaveri sanoi, että en ole polttanut mitään Perhelän jälkeen. Eli tämmöinen vitsi oli aikoinaan. Ja se oli just se tuhopoltto, siis oli Perhelä, ei se ollut Elanto. Joo. Sinilakki, se ei ollut Elanto, se oli Perhelä. Siinä, olin itse asioinutkin siinä joskus. Ja tosiaan joku sen poltti ja oli sitten se vitsi, että poltakseni en ole polttanut mitään Perhelän jälkeen. Mutta Elantohan Sipoossa oli kyllä, mä oon sinne vienyt pulloa. Ja Jakomäki tietysti, sehän on Helsingin alueella, mutta ja Vantaallehan niitä tuli kyllä kuin sieniä sateella. Ja voisi päätellä siitäkin, kun mä olen ollut Elannon pulla kuskina, niin siellä ei ollut kyllä minnekään Järvenpäähän ja tonne niin ei ollut mitään pullon kuljetusreittejäkään. Että kyllä ne oli noin pääkaupunkikeskeisiä. Olihan se aika iso kauppa, mutta onhan siinä nytkin joku kauppa, eikö ole? Tosin en ole kyllä vähän aikaa siitä ajanut. Kukkurakaupasta kysytään. Mihin toi kukkurakauppa kuuluu, mihin ryhmään? Tai kuului? Kukkakaupat kuuluvat yleisesti. Ei, vaan kukkurakauppa, ruokakauppa. Kukkuraruokakaupat kuuluivat itsenäisten kauppiaiden muodostamaan T-kauppaketjuun Y, jonka taustalla vaikutti keskusliike Tuko, Tukkukauppojen Oy. Kukkura oli ketjun oma myymälätyyppi erityisesti 1970- ja 1980-luvuilla ennen kuin T-kaupat muutettiin 1990-luvun alussa Spar-kaupoiksi. No miten tuolle Tukolle, ostiko Kesko tuon Tuku-yhdistyksen Keskoon tuo Tuko? Kesko osti Tukon osake-enemmistön vuonna 1996. EU-komissio kuitenkin kielsi kaupan kilpailusyistä, joten Siinä vastapäätä, se oli Nesteen huoltoasema. Nesteen huoltoasema oli siinä vastapäätä. Ja sitten siinä oli oikealla puolella oli Annan kirppis. Sen sä muistat varmaan, jos olet 9 luokkaa siellä työharjoit. Annan kirppis oli siinä, ainakin silloin joskus aikaa. Ja siitä vähän Saunakallion päässä oli tuo Malisen autoliike, mistä mä oon joskus ostanut auton. Tai useammankin kyllä. Malinen antoi hyvät maksuehdot kyllä. Joo, kyllä siellä Sinilakki on tullut pyörittyä, tuttuja seutuja.
Siinä ei siihen aikaan ollut vielä nesteitä. Mä en muista, milloin tuo neste tuli tuohon Järvenpään. On se siinä kauan kyllä ollut. Mitä vuotta sä tarkoitat? Mikähän siinä oli sitten aikaisemmin? En mä tiedä, olisiko siinä tepoilia, mä kyllä muista. Kuinka kauan tuo Järvenpäässä on neste ollut tuossa Pajalassa? Järvenpään Pajalassa tai Pajalantiellä ei ole nestehuoltoasemaa eikä sellaista sieltä historian valossakaan löydy. Lähimmät nesteen asemat Niin siis Wärtsilän kadulla toi neste vissiin on. Kyllä on. Neste Express. Niin mä kysyn, että milloin tuo neste siihen on perustettu. Wärtsilän kadun huoltoasematontilla on pitkä historia, mutta nykyisen kaltainen yrittäjävetoinen nesteasema perustettiin siihen vuonna 2008, aluksi Neste Oil-asemana, myöhemmin Neste K-liikenne. Mikä huoltoasema siinä oli aikaisemmin? Ennen nesteeksi muuttumista paikalla oli K+-automaattiasema sekä sitä ennen K-huoltamo, aiemmalta nimeltään Kesoil B. Joo, Kesoili, kyllä se täsmää munkin muistikuvaa. Niin, sitä muisti unohtuu vaan. Mä jotenkin mietin, että siinä on neste ollut iät ja ajat, mutta Kesoilihan siinä on ollut jo. Katja sanoi, että Hyrylän autokauppatie oli myös kuuluisa kusetusta koko tie. Kanavasat Kukkuralla oli oma bonusjärjestelmä kauan ennen bonusjärjestelmiä. Joo, Kesoili se on ollut aikaisemmin. En olisi kyllä sitä muistanut. Mä jotenkin ajattelin, että siinä on neste ollut iät ja ajat, mutta Kesoili. Sinilakki on 54, siitä on kauan kun olit tein. No ei sit kovin kauan ole, että eihän toi nyt. Jesse, moina iltaa kaikille. Kävit äitis kanssa kerään 3 litraa mustikkaa. No niin. Nythän ei ole niitä ulkomaisia keräjiä sen edessä, niin saa rauhassa kerää. Jäkessä oli myös Myllytiellä. Kesoilla oli siellä junnuna töistä. Joo, kyllä mä Myllytien tiedän, mutta en muista kyllä, missä se just on, että onko se siitä, missä oli se taidekauppa, niin siellä takana. Mutta joo, en mä muista niiden katujen nimiä kyllä enää. Mannilan tiellä, tuo Wärtsilän katu oli tossa, niin Katja sanoi, että meillä joku 4 vuotta ikäärä, veikkaa, että ollaan joskus tavattukin. Niin ton Sinilakin kanssakin. Sinilakki sanoi, että voi olla kartanon koulua. Kävin 7 luokkaa ja siirryin keskuskouluun. Jesse sanoi, että nyt meillä on kerättynä 8 litraa yhteensä mustikkaa. No nyt Jesse, kohta alkaa tuossa tunnin päästä alkaa tuo jalkapallopeli, niin ei muuta kuin kippoa mustikoita ja suu makiaksi, kun katselet peliä. Että kyllä niin tuore mustikka on hyvä. Ari-Pekka asui lapsuuden Töölön kirkossa, missä oli Tölikessä iso kivitalo. Niin, tarkoitatko sä Temppeliaukion kirkkoa vai onko siinä Töölössä joku toinen? Onhan siinä tietysti muitakin kirkkoja. Tarkoitatko sä Etutöölön Temppeliaukion kirkkoa? Ai Sinilakki Alastalo ensin Kinnarikolle, siitä siirryin Kartanon kouluun. Jännä fudismatsi tulee, joo. Ari-Pekka, sä oot kysyppä Töölön kirkosta tekoälyltä. No, jos on siellä jossain Töölön torin tietämissä, mutta Etutöölössä ainakin Temppeliaukion kirkkoa.
Missä kohti Töölön kirkkoon. Mä oon siis asunut siinä Arkadian kadun Fredan kulmussa, mikä tiedätte, että se tie menee siihen Temppeliaukion kirkolle. Niin siinä on tullut joskus asuttu. Etutöölössä. Ja toki mä oon Järvenpäässäkin asunut Saunakalliossa, että yllätys, yllätys. Vai oliko se nyt Jamppaa? Mä en tiedä, mistä se raja kulkee, mutta kuitenkin sen Elisan ravintola siellä takana kerrostolla. Kai se nyt Saunakallio on siinä kohti. Vai onko se Jamppaa? En mä tiedä. Missä kulkee Saunakallion ja Jampan raja? Mutta siellä on jo joskus tullut asuttua Järvenpään Saunakalliossa. Mutta Tuusulassa mä toki paljon enemmän asunut kuin Järvenpäässä. No, katsotte, kysytään. Missä sijaitsee Töölön kirkko? Töölön kirkko sijaitsee Helsingissä osoitteessa Topeliuksen katu 4. Kuinka pitkä matka Temppeliaukion kirkolta on siihen? Kävelymatka Temppeliaukion kirkolta Töölön kirkolle on noin 1 kilometri, mikä kestää noin 15 minuuttia. On se aika lähellä, joo. Joo. Ei ole pitkä matka. No joo, nyt tämä meni pimeäksi tämä. Jesselle lyheni tukka, mutta isä leikkasi sivulta siilit päältä vähän. Niin kuin mullakin on tämmöinen kesätukka. Mulla on aina toki tämmöinen nykyisin. Mutta Ari-Pekka sanoi, että sama mistä Hector laulaa Asfaltti Prinssi biisissä. Okei. Taas Mode sanoi, että moro, Jamppa oli joskus hurjaakin hurvimpi mesta. Joo, kyllähän se oli omanlaisensa paikka toi Saunakallio Jamppa-alue. Että kyllä siinä, no se oli näitä kiireessä kyhettyjä kerrostaloalueita, mitkä oli sitten semmoisia kuin ne oli. Pekka sanoi, että Tölikeen kirkon lähelläkään. Siis Töölön kirkko, tuossa oli kilometrin kävelymatka. Eli Temppeliaukion kirkko ja Töölön kirkko. Tuon mukaan kilometrin kävelymatka olisi. Koska ei se Töölökään nyt älyttömän laaja paikka kuitenkaan ole. Pitäisi nyt tää nyt katsoa, Ari-Pekka. Töölön kirkko, se on takatöölössä. Eli toi Temppeliaukion kirkko on etutöölössä, mutta katsotaan miten pitkä matka siitä on. TKL on siis väärää tietoa. No mikä on nyt kilometrin matka nyt tässä? Perkele tämä karttakin on ihan helvettiin. No ei siitä kyllä tule kilometrin matka. Ari-Pekka sanoi, että Sipoon kirkko tarkoitin, nyt oli minun moka. No niin, joo, sitä mä ajattelin, että kilometri tulee tuosta Temppeliaukon kirkosta. Ja Fredrikin katuhan siihen menee. Ja mä asuin tuossa Arkadian ja Fredrikin kulmassa aikoinaan. Suoraan jos menee tuon Temppeliaukin kirkon
takaa ja kävelee, niin siitä hän pääsee suoraan tuonne Töölön kirkolle. Ari-Pekka nostaa käden virheen merkiksi, mutta mä kyllä tiedän, missä se Sipoon kirkkokin, ainakin se vanha kirkko, että on siinäkin joskus ajettu autolla. Että kyllä on tullut paljon kyllä käytyä eri paikoissa. Helsingissäkin onko nyt asunut 4. paikassa Helsingissä, eli tosiaan tuossa Preda ja Arkkarian kulmassa Etutöölössä ja sitten mä oon asunut Pengerkadulla ja sitten mä oon asunut Vuosaaressa ja sitten mä oon asunut Tapulikaupungissa, eli 4. paikassa mä oon Helsingissä asunut. Vantaalla sitten, mites Vantaalla? Varistossa, Malminiityssä, Tikkurilassa. Varisto, Malminiitty, Tikkurila, siinä taitaa olla Vantaalla. Ja Simonkylä, joo, siellä on asuttu. Ja sitten jos puhutaan tuosta Järvenpää-alueesta, Järvenpäässä, Kellokoskella, Hyrylässä olen asunut. Eli kyllä tässä on niin aina nuo kylät koluttu läpi. Espoossa en ole asunut enkä ikinä tule asumaan. Uskon näin. Niin Liisasta eikä sun hiukset, joo. Ari-Pekka, mutta tölikäs se oli. Jesse, jopa sä oot kierrellyt maailmaa. Kyllä mä oon ehtinyt asuun jopa väli Norjassa, Lilleströmissä. Että kyllä kaiken näköistä on asuinpaikkaa ollut. Ja jopa Turussa 4 vuotta. Sitä ei moni ole tehnyt. Mutta nuoruushan meni tuossa Vantaalla ja Helsingissä, että siellä tuli pyörittyä aika paljon. Aikoinaan nuoruus tuli kasvettu asematunnelin korkeakoulussa aikoina. Sehän oli hyvä paikka lenua. Toi Vantaa oli aika tylsä paikka niin kuin silloin, että siellä ei oikein ollut sellaista lenumispaikkoja, mutta Helsingissä oli tuo Helsingin asema, minne tuli pitkin poikin ihmiset, niin kuin tänä päivänäkin. Olihan toki Vantaalla, se oli Tikkurilla, se oli se Tintti-ravintola edusta, mutta siellä oli millä oli näitä jenkkiautoja ja tämmöisiä, se oli vähän niin kuin niiden alue. Katsotaan, että PKA-seutua kannattaa välttää nykyään. En mä oikein Katja tiedä. Mä kävin silloin tuossa reissuun Helsingissä ja kävin Korkeasaaressa ja kävin ajelemaan ratikoita, niin se oli ihan mun mielestä tuo Helsinki oli ihan ok, se tuli käytyä syömässä siellä. Et en mä nähnyt siinä mitään semmoisia isoja murheita. Ja ratikatkin kulkee siellä paljon paremmin, mitä ne ennen kulki, eli ne on ottanut vähän uusia reittejä, niin ihan hyvä. En mä ainakaan kokenut, että siellä mitään, miksi sitä olisi välttänyt. En kokenut tälleen. Mutta mä en toki käynyt Itäkeskuksessa. Joskus olen sielläkin kyllä käynyt aikoinaan nuorempana. Sinilakki asui parikymppisenä useamman vuoden Turussa Majakkarannassa. Okei. Ari-Pekka, sä oot Kellokoskelta minulla aikoinaan tyttöystävä, vaikka ei siitä laitoksesta. Niin, ja siis onhan mäkin asunut siellä ja muurien ulkopuolella, tai aidan ulkopuolella, sanotaan näin. Eihän siellä mitään varsinaisia muuria ole, mutta aita oli aidan ulkopuolella kuitenkin. Katsot, muistan nuoruuden Hietsussa koulun päättäjäiset, silloin sattui sammuu ja kukaan ei raiskaillut, joo. Mä kävin aikoinaan Hietsussa, niin siellä oli ulkokuntosali. Siellä oli penkki, missä pystyi penkkiä tekemään. Siellä on joskus tullut käyttöön. Eli Hietsussa on käyty myöskin kesäisin. Mutta se on ennen kuin Katja on edes päässyt tuonne yksin liikkumaan, että se on ennen sitä aikaa. Katja leikki vielä kotona nukeilla siihen aikaan, kun mä oon jo Hietsussa painanut menemään.
Ja sitten oli Hietalahdessa myöskin tuolla Koffilla, Sinebry-Koffilla aikoinaan töissä. Eli kyllä tuossa Helsingissäkin on monessa paikkaa oltu niin kuin töissä, eli VR:llä ja Rennullilla ja sitten Sinebry-Koffilla, ainakin tuossa keskustan paikoissa. Kate sanoi, että tämäpä juuri ollaan myös joskus tavattu. Ja siinä jälkeen kun runnasin, niin nuketteli alasti ja teki hurjia juttuja. Niin. Paljon kello on nyt? Hei, 14 yli 23. Ei meillä ole 45 minuuttia aikaa. Olen saanut teitäkin pidettyä vähän hereillä ja itteni hereillä tässä, kun alkaa tuo matsi. Niin nyt mua ei oikeastaan väsytä enää yhtään. Kiitos teille muuten, että ollaan tästä höpötelty, niin pysyy hereillä, niin jaksaa ehkä katsoa tuota ottelua. Mutta en mä kyllä mitään Argentiinan peliä kato. Ei siinä tapahdu tänään mitään, tai huomenna. Ei siinä tapahdu mitään nyt. Se on aika tylsä peli. Ai niin, siitä ei saanut puhua vielä. Sori. Nyt jaksaa, joo. Onko Katja käynyt koskaan Helsingin paviljongilla? Itse tuli siellä nuorena, ne mentiin aidan alta sisään, niin Helsingin paviljongi. Siellä on joskus käyty aikoina. Eli sieltä luikittiin hautausmaan läpi ja sieltä mentiin paviljongille vettä läpi. Siinä oli hautausmaan jälkeen oli sitten pieni mettäjuttu, missä istuttiin juomassa valkoviini ja sitten siinä oli se saksalaisten hautausmaa aika lähellä, että siihen aikaan ainakin. Katja sanoi, nyt Viikingit ensin voittaa. Seppo sanoi, torkkuja yritin ottaa, mutta ei lähtenyt. Onko se, Seppo, niin, että sä oot koko ajan valppaana, että jos vaikka tekoälyltä kysytään jotain, niin pääset heti tuoreeltaan paheksumaan? Siitäkö se johtuu? Ei pysty nukkumaan. Joo, kävikö Katja koskaan Helsingin paviljongilla? Sehän oli suosittu nuorisopaikkakin vielä. No silloin kun mä olin nuori, mutta oli se vielä sen jälkeenkin. Seppo sanoi, että siitä on kyse. Ja sitten oli tietysti tuo Kuusijärvi, mutta sinne oli vähän liian pitkä matka. Että muutaman kerran sinne tuli käveltyä, mutta oli se vähän kaukana kuitenkin. Ruskea sana, Montut oli lähempänä. Ne oli kyllä ihan hyvä uimapaikka. Katselin, että joo, saksalaishautaus, mutta paviljonkia en muista, että siellä oltaisiin käytiin. Kuusijärvellä toki käytiin. Joo, sehän osui siihen matkalla vanhalla Lahdentiellä toi Helsingin paviljonki. En tiedä, onko se enää toiminnassa. Kysytään Teko. Nyt Seppo, nyt kysytään. Onko tuo Helsingin paviljonki vielä toiminnassa, tuo Hakkilassa? Kyllä on. Vantaan Itä-Hakkilassa sijaitseva perinteikäs tanssilava Helsinki Pavi, eli Pavi, on edelleen aktiivisessa toiminnassa ja siellä järjestetään tansseja huhtikuusta lokakuulle. Eli edelleen. Milloin toi aloitti toimintansa toi paikka? Helsinki Pavi aloitti toimintansa keväällä 1965. Joo. Eli osuu meikäläisen nuoruusaikoihin. Mä en tiedä, oliko se ennen siinä joku aikaisemmin nimeltään joku muu vielä, mutta en ole kyllä varma. Kysytäänpä tekoälyltä.
Oliko tuossa Helsingin paviljonki, eli pavi paikalla ennen sen perustamista joku toinen vastaava? Ei ollut. Vantaan Itä-Hakkilassa sijaitseva tanssilava Pavi, alkuperäiseltä nimeltään Helsinki Paviljonki, rakennettiin talkoovoimin ja avattiin vappuna 1965 silloisen metsän 65, joo. Niin 65, joo. Niin, mä oon 70-luvun siellä ollut. Mä rupesin laskemaan tuossa, että miten se voi täsmätä, jos mä oon nuorena siellä ollut, niin no kyllähän se täsmää, jos se on 65 rakennettu, mutta 70-luvulla mä oon siellä käynyt. Voi saada. Joo, mä en tiedä, ne on muuttunut varmaan aika paljon siitä, mitä silloin oli. Eli Mutta siinähän oli siis, siinä Hakkilassa sen hautausmaan lähellä oli semmoinen kioski, missä se ukko myi tiskin alta tupakkaa ja sitten siellä oli myöskin näitä miesten lehtiä myynnissä. Ja siinä oli kaikkea muutakin semmoista himmeet-toimintaa. Se oli omalla tavalla jännittävä kioski. Mutta se omistaja oli mun mielestä vähän semmoinen omituinen kyllä. Niin kuin nuorempana, kun on tietysti kaikki on vähän omituisia, jos sä meet jonnekin ostoksille, mutta se oli vähän semmoinen outo kioski kyllä. Mutta en mä nyt sano, että mitä laitonta on siellä tehnyt tai muuta, mutta se oli vähän omituinen kioski. Ari-Pekalla tulee syksyllä 56 vuotta, viisana ruvetaan vasta elämään. Joo, se on hyvä ikä aloittaa kyllä. Kate, jännittävä oli koko paikka silloin, en tiedä mikä siinä hautausmaan veti meitä puolensa, jännitys vai mikä. Niin. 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 Siinä mä sain muuten mopolla sakot siinä hautausmaan tiellä aikoinaan. Eli mä ajettiin, kun mä olin siellä töissä siellä Renlundilla siinä Hakkilassa, oli se, tuolta se siirtyi tuolta Helsingistä, se varastohomma siirtyi tuonne Hakkilaan, niin mä ajoin sinne mopolla töihin, niin sitten me ajettiin mopolla peräkkäin, niin vesilammikko, kun oli tiellä, niin tämmöinen väistöliike tehtiin. Ja sitten me vähän niitä vedettiin myöskin niitä, kun oli näitä tiemerkintöjä, niin samalla lailla. Ja poliisit tuli totta kai vastaan ja sakko tuli siitäkin hommasta. Katsotaan tuohon, poliisit oli sinnekin. Joo, sakot tuli mopolla. En mä tiedä, oliko se tieliikenteen vaarantunut vai mikä se. Mä kyllä sanoin, että me väisteltiin vesilammikkoja, mutta kun niitä ei ihan joka kohdassa ollut, mitä tehtiin niitä mutkiin. Siihen aikaan poliisit oli tiukkoja. Ajattele, miten huono tuuri se oli siitä, kun mietit sitä just sitä Hakkilassa sitä hautausmaan tietää, että miten huono tuuri, että poliisit osuu just samaan aikaan, kun yleensä ei tullut silleen mutkitettu. Niin Kassan, että ehkä sä vähän vedätit poliisi. Ei, mä olin kiltti mopoilija, että mähän sain siitä sakot. Yritin kyllä sanoa, että mehän kyllä periaatteessa väisteltiinkin vesillä, mutta siinä kohdassa ei tainnut ihan olla. Emil sanoi, että kato, runnarikin vielä live menossa. Itsekin äsken kaupassa edelleen tämä menossa. On Emeli. Tässä odotetaan pelin alkua. Että tässä on Katjaa pidetty nyt hereillä niin sen aikaa, että se pääsee sitten virkeänä katsomaan tätä peliä. Tämä oli tämän lähetyksen idea, Emeli, tänään, että pidetään porukkaa vähän hereillä, että kun tämä on aika tylsä tämmöinen lauantai muuten, kun mehän ollaan Emeli raittiita ihmisiä tällä kanavalla, niin lauantailta on tylsä ilman tämmöistä pientä hereilläpito-ohjelmaa. Sinilakki kysyi, että oliko sulla Katja, jos 15V-ikäisenä mopoa? Emeli avasi jo ensimmäinen Englannin voiton kunniaksi.
Nyt Eemeli rauhoitu, perkele. Miten toi Eemeli on tommonen, kun Eemelihan on yleensä menneessä. Nyt se pitää, niin sä tarkoitat, joo Eemeli, sä tarkoitat, kun Englanti voitti 1966, voitti mestaruudensa, sen kunniaksi avasit. Nyt mä ymmärsin. Kun Eemelihän elää aina menneessä ajassa ja täällä olisi tulevaisuutta, mitä ei tietenkään vielä olekaan. Joo, 66 oli se Englannin voitto silloin. Siinä on Emeli sanonut monta vuotta vetää Englannin voiton kunniaksi sitten kaljaa. Pekka sanoi, että onko pornolehtiä vielä, eikö kaikki on netissä nykyään. Ei niitä taida kyllä olla. Nythän on ärkioskeja kai ne on. Mä tein just tuon ajeluvideon, niin tuosta Koiviston kylästäkin oli lähtenyt ärkioski, että mistähän TJ Pate hakee nyt kaljansa, kun ei ole enää sitä Koiviston kylä ärkioskiikaan. Mutta joo, ei niitä kyllä paljon taida olla enää mitään. Emil saat Englanti paidaan, mutta loppu raittius muutama sekunti sitten. Eikö sorttu elontiellä, Emeli? Mutta joo, sä juhlit sitä Englannin voittoa vuonna 1966, niin se on ihan ok, mutta ei kannattaisi nyt tätä juhlia. Niin, tai Eemeli, sähän voit juoda tänään suruun sitten, kun Norja voittaa. Et se on periaatteessa Eemeli, sulla on hyvä syy tänään ottaa, koska jos Englanti sattuisi voittamaan, sä oot asian ytimessä, ja sitten jos Norja voittaa, niin sä voit suruun ottaa. Eli periaatteessa ei ollut huono idea, että avasit jo nyt sen tölkin. Niin molemmissa tapauksissa niin voit juoda hyvällä omalla tunnolla. Oho. Kuuma tulee jo nyt, vaikka ei ole peli vielä alkanut. Ei kai tässä on Eemelille annettu neuvot kyllä, että 3-1 Norja voittaa, mutta Eemeli ei usko. Se on tämmöinen jääräpäinen porilainen. Ei se piru usko mitään kanssa, vaikka kuinka kiltisti yritet selittää, että Norja voittaa, niin ei se vaan Eemeli usko. Ei se Eemeli vaan usko, niin ei siinä ole mitään tehtävissä. Kyllä Teemun rapsuttimet on kyllä hyviä. Ai että. Hyviä ja halpoja. Sinilläkin kysyi, oliko Katjalla Honda Monkkeo mopo. Manki mopo. Katja sanoi, että 1-6 olisi aika kova näissä peleissä. Ehkä alun peleissä toi olisi ollut mahdollista, mutta ei näin loppupeleissä. Ei juu, ei se mene. Ei se mene niin. Se on 3-1 Norja voittaa ensi yönä, mä sanoisin näin kyllä. Jotenkin mulla on semmoinen ajatus, että 3-1 päättyy. Norjan voittoon huomenna. Kane tekee sen yhden maalin ja Hollanti tekee yhden ja Örekort tekee yhden ja sitten joku muu norjalainen tekee vielä yhden. Voi olla, että kyllä Englanti tekee yhden oman maalinkin. Sekin on kyllä mahdollista. Nyt on kyllä kovat ennustukset pelisuhteen. Saa nähdä. Nyt alkaa olla niin kuuma kyllä.
Ukkonen taas paukahtaa. Joo, nyt on sattikin hiljentynyt ja tässä on niin vähän tuohon matsiin aikaa, että eikä me siirrytä katsomaan sitä pelilähetystä. Ja mukavaa illanjatkoa kaikille ja mukava pelinautinta. Ja muistakahan jälkikatsojat muutkin yläpeukut. Ja tämä oli tämmöinen ajankulutus. 2 tuntia 15 minuuttia meni tässä aikaa, niin saadaan menemään tuohon peliin asti. Jos tämä on ollut tylsä ilta kyllä ilman tämmöistä Katja, siinä jälkeen ei ollut Kaimani viritellyt. Sitsalla ajeltiin, poliisitkin kerran pysäytti. Ja siinä jälkeen runnari sai lahjaksi ukkosen vanta. Kiitos tästäkin väestä. Mutta paukutellaan lisää taas, kun on se aika. Morjesta vaan.